Tervetuloa kehorakennuskouluun. Kehorakennuskoulu on verkossa käytävä personal training kurssi, jossa sä valmistut itsesi sekä muiden ihmisten valmentajaksi. Kurssi on verkossa ja sä voit käydä sitä itse omaan vapaaehtoiseen tahtiin. Kaikki opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, joten sun ei käytännössä tarvitse tehdä mitään muuta kuin katsoa videota ja ottaa muistiinpanoja ylös. Kehorakennuskoulussa käydään läpi niin anatomia, jotta sä opit ja ymmärrät, mitä lihaksia ylipäätään ihmisessä on, miten niitä treenataan kuntosalilla, miten sä luot sun oman treeniohjelman, ruokavalion sekä lisäravinnesuunnitelmat. Kehorakennuskoulun valmentajana tietysti toimii minä henkilönä itse, kilpaileva kehorakentaja, jolla ei ole pelkästään tieteellinen tieto, vaan myöskin käytännön kokemus. Tässä kurssissa on siis mun 14 vuoden kokemus ja tiede, jonka eteen mä olen nähnyt erittäin paljon aikaa ja vaivaa sekä kuluttanut suuria summia rahaa tämän tiedon oppimisen eri valmentajilta ympäri maailmaa, jopa maailmanmestareilta. Kehorakennuskoulussa käydään myös läpi, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä rahaa sosiaalisella medialla ja tehdä tästä itsellesi ammatin. Tämä on sellainen kurssi, että jos mä olisin saanut tämän aikaisemmin vaikka 18-vuotiaana käsiksi, niin tällä hetkellä olisin 2 kertaa isompi ja luultavasti jo taloudellisesti eläkkeellä. Tutustu tarkempaan kurssisuunnitelmaan tämän sivun alareunassa. Siellä on listattu kaikki, mitä tämä kurssi pitää sisällään. Mä haluan toivottaa sinut lämpimästi tervetulleeksi kehorakennuskouluun. Jos sulla on jotain kysymyksiä kurssiin liittyen, niin lähetä mulle vaikka kysymyksiä Instagramiin DM:n kautta. Nähdään kehorakennuskoulun puolella. Podcast jakso 24. Meillä on tänään Allan Jokinen ja Tuomo Korhonen, The Möykky. Ja ehkä tulee 4 henkilöä, mutta ei mainita sitä vielä mitään, koska saattaa ghostaus tulla. Mut mitä eilen kuuluu? Mitä Allanille? Kaikki hyvin? Kaikki on suurin piirtein hyvin. Elämässä eletään tällä hetkellä sellaista tosi epänormaalia aikaa, kyllä. Ensimmäistä kertaa aikuiselämäni aikana sinkku. Ja sellainen niin elämän murros, 40-kriisi siihen päälle, niin vähän erilaista. Ikäkriisi vai? No sekin. Siis olet se 41 nyt, eikö niin? Joo, 81. 81, no joo. No ei, sä nyt on 40, sä on vielä mies parhaassa iässä. Sä oot sinkku, sulla on rahaa, sulla on järkyttävä iso kuuli. Tuu ensin 40-kriisiksi ja aloita sitten on keskustelu uudestaan. Kyllä se vähän niin, että siinä vaiheessa alkaa vähän tuntua, että ei niin enää jaksa asioita tehdä niin samanlaisella palolla. Mutta siinä on se hyvä puoli kuitenkin, että niin pikkasen tuntuu, että joku nytkähtää tuolla, että ehkä vähän ajatus on vähän fiksumpi kuin 10 vuotta sitten. No milloin se sitten tapahtuu, kun mä oon nyt 29 itse, kun sanot, että sitten se elämä on ohi, niin onko mä nyt hyvässä vaiheessa elämää vai onko se vasta tulossa? Eikö sä oot nyt to do vaiheessa. Onko se huipulla, onko se tästä alaspäin vai pysyykö se hetken aikaa siellä huipulla vielä? Mä luulen, että sä oot ehkä 35-38. Siihen mennään. Sit se on niin kuin high level on saavutettu ja sitten se jälkeen vähän alaspäin. Mulla on pakko kysyä, onko Allanilla sama mielipide siihen, niin, että kun ylittää sen 30, eli kun sä täytät sen 30 ja sitten kun siitä alkaa tulla niitä lukuja lisää, niin se vaan niin kuin käytännössä vähän niin kuin aikuistut enemmän, mutta se sun lapsenomaisuus tietyllä tavalla pysyy siellä kumminkin. Ja se semmoinen teinipoikamaisuus pysyy jonkun verran, mutta se osaa pysyä sellaisessa tietyasteisessa kontrollissa versus siihen, kun taas kun olisi se alle 30 tai tälleen näin. Mä en oikein tiedä. Siis joo, kyllähän mä nyt ajatukselta niin on vieläkin, mä edelleenkin puhun pillujuttuja. Niin, mä oon huomannut. Olisi niin kuin millään, mutta Kyllä se niin kuin tosiaan silleen on, että se suodatin on ehkä vähän paksumpi koko aika. Sitä vähän ajattelee, että ei se 40 tässä seurueessa sano, että vittu oli kiva saada pesää. Mä oon susta 6 vuotta jäljessä. Ajatus on kuitenkin edelleen takaraivossa siitä, että tämä on ihan hyvä kommentti, tämä voi johonkin kohtaan ladata. Kyllä, no, kyllä. Mä oon jotenkin pehtynyt sanoa vaan Allan, jos tilanne muuttuu sitten jossain vaiheessa, kun mä vanhenen, mutta kun mä olin nuori,
lapsi siis, niin mä ajattelin silloin, kun mä vedin käteen, tiedätkö, että tämä on tämmöinen lasten juttu, että lapset tekee tälleen, tiedätkö. Mä luulin, että se loppuu jossain vaiheessa, mutta mä oon 29 ja se käteenvettä menee vieläkään loppuun. Tuleeko se niin kuin, vedetäänkö se niin kuin hautan asti tumpuun vai miten, missä vaiheessa se niin kuin loppuu vai olisiko se pitänyt lopettaa jossain vaiheessa? Mä uskon, että älä, niin tuossa edellisessä parisuhteessa, mikä kesti 12 vuotta, mä menin siihen parisuhteeseen, kun mä olin 20, olisiko mä olin 29. Mä en vetänyt käteen 8 vuotta. Siis et kertaakaan? Yhden tai kaksi kertaa maksimissaan. Ja oikeasti mä en vetänyt käteen. Täällä on ihan, ihan tarina. Silloin kun mä lähdin mun ihan ensimmäisestä pitkästä parisuhteesta pois, niin mulla oli koko ajan sellainen ajatus, että vittu, mulla on tossa emäntä ja vittu mä runkkaan. Eihän tämä elämä tällaista voi olla. Että siis maine ja mies, vittu kun on yhdessä, niin silloin ussit aika runkata. Mä menin tähän uuteen parisuhteeseen sillä mielellä, että oikeasti mä en vittu, mä en halua runkata. Tulihan siitä sitten sit niinku vähän ehkä vääntöäkin, että kun pillu oli mielessä niinku oikeastaan aika paljon silloin. Niin. Mutta joo, mä en runkannut ehkä siis useampaan vuoteen. Useampaan vuoteen. Mutta tilanteet muuttuu. Niin. No mites Tuoma? Ei, kyllä sitä tulee hakattua lapaa edelleenkin aina silloin tällä. Mulla on niin kuin, mä oon itse niin kuin, välillä on se, ne halut niin kuin jossain ihan ääripäässä, siinä ei niin mitään rajaa. Ja varsinkin, jos sä oot yksin, niin sit jos sulla ei ole mitään tekemistä, niin se välillä karkaa ihan lapassa sekin. Ja sit sama juttu, että sit jos on niin kuin niitä haluja ja on niin kuin mimminkaan ja tälleen näin, niin sit se saattaa välillä olla ihan yhtä pelkkää. Siis mä en taas itse näe sitä ongelmana, tiedätkö, kun on kuurit päällä näin, niin se, ne halut on sitä, että se pitää joka päivä, vähintään kerran, joskus 2-3, niin sit, et sen voi koko ajan olla nussimaskaan, mutta se, että on hoitanut sen touhun sit itse, mutta ilman pornoa, niin se on pysynyt mun mielestä niin kuin terveen rajoissa, koska ei pornoa se, joka niin nussii sen mielen siinä. Niin kuin. Kyllä, kyllä, se on ihan fakta. Se on ihan fakta ja ihan täysin totta. Toi, kyllä mä voin sanoa, että toi seksuaalisuus ainakin itselläni, niin kyllä se laskee sitten, kun ikä alkaa tulla. Et kyllä jos vertaa mun seksuaalisuutta siihen, kun mä olin 35 versus nyt niin kuin 41, niin siinä on huomattava ero. No tässä päästään sitten siihen, että Alla, nyt me nyt kaikki tiedetään, että kun on Roina-Petteri ollut joskus, niin onko sun sitten korvaushoito nyt päällä, vai voiko se johtua niin kuin hormoneista, vai onko se vaan sitten, että Allan alkaa olemaan vähän väsynyt, Allanilla alkaa olemaan harmaata karvaa kasvaa. Ja kyllä se varmaan on se jälkimmäinen, että en mä lähtisi Bingo alkanut kiinnostamaan, että bingossa käytään aina sunnuntaisiin. Kyllä sitä vaan niin kuin jotenkin rauhoittuu. Ja se on vähän sellainen luonnonlaki, mille ei voi mitään. Et kyllä mä oon niin kuin se, että kun sä itsestäsi huomaat, että sä niin kuin vähän niin kuin menee volyyminappula pienemmälle. Ja sitten kuitenkin meissä kaikissa on tiedätkö, se leijona tuo sisällä. Ja sä tiedät, että tässä kohtaa normaalisti allu olisi sellainen, että se olisi kynnet kiinni naaraassa ja rimputtelisi takaristoa. Mutta se on vähän sellainen, että ei se ole kuureista kiinni. Sä voit lyödä vaikka gramman testoa ja se ei ole sellainen samanlainen paine, fiilis. Se on vaan ikä, mä uskon sen näin. Tai sitten se on vaan mä. No mä oon ainakin itselläni huomannut sen, että kyllä niin kuin vaikuttaa myös se, että itsellään nyt on tutkimukset, että katsotaan uudelleen, että onko mulla, kun mä itse vähän epäillyt, että onko mulla kaksi suuntaista, mikä mulla todettiin, mutta ADHDhan mulla on, niin se vähän riippuu mulla itsellään, että miten mun mieli menee. Et jos mulla oikeasti on 150 000 eri ajatusta täällä päässä, niin siis mä voin sanoa, että seksistä ei tule yhtään mitään. Mä pystyn keskittymään, vaan mietin koko ajan, että mitäs mun tämän jälkeen piti tehdä. Mä tuntuu, että mä keskityn siihen niin kuin mun koko pään toimintaan niin kuin enemmän kuin siihen sen hetkiseen niin kuin toimintaan. Niin. Mutta silloin, jos mä en tietysti tiedä sua, että minkälainen sä oot ollut, mutta että vaikka sulla on 150 000 ajatusta päässä, sä menet 10 vuotta aikaisempaan tilanteeseen ja sulla on gramma testoa tai 2 grammaa testoa koneessa, niin sulla on ne vittu 150 000 ajatusta siinä samalla, kun sä lykit sitä emäntää takapäin menemään. Se on ihan sama. Saatava ulos sieltä. No mä voin sanoa, että tälläkin hetkellä menee gramma. Ja eikä ole välillä. Niin kuin välillä ei ole minkään asteesta niin kuin käytännössä fiilistä.
Ja sitten välillä on niinku ihan järjettömät, niinku ei mitään rajaa. Että mun niinku aalto. Joo, no mutta ehkä tuo miehenkin seksuaalisuus voi johtua monesta eri asiasta. Kyllä se niin johtuu. Kyllä se stressi on pahin, se yeah, on oikeasti pahin. Yeah. Ja mulla on ihan järkyttävä muuta stressi, joo, ja kaikki tommonen vaikuttaa. Siis mähän on siis, niin kuin mä oon itse aika nymfo ollut, mä en muista edes milloin mä oon aloittanut masturboimaan. Mä muistan tarhassa, kun muut lapset keräs Pokemon-kortteja, niin mä jahtasin tyttöjä, tiedät sä. Mä vaattin, että niin muut keräs Pokemon-kortteja, niin vittu Timo Akra. No ei. Timo oli puskassa siellä tarrassa. Vittu se, muuten mikä kortti sulla ei, nyt ei pysty. Nyt on hyvä näköinen Pokemoni tälle pakkakäydelle. Mä muistan ala-asteella, kun muut kun osteli jostain jäätelökioskista koulussa jotain näitä jätskejä ja näitä, niin mä näyttelin siellä koulun käytävällä, kun mä olin puukioskilla käynyt ostamaan noita purukumeja, minkä sisältä tuli aina sellainen porno, se oli niin purkka, mitä sanottiin pornopurkaksi, kun sieltä tuli aina sellainen playboy-tarra. Muija ilman rintsikoita ja rinnat paljaana, tai sitten saattoi olla täysin alasta, ja mä näyttelin kavereille siellä ja muut ostelin jäätelö. Mä muistan ikuisesti sen, kun joku mun kaveri oli ostanut Torin markkinoilta semmoiset pornopelikortit, siis niinku normaalit pelikortit, mutta se oli aina niinku naisen kuva. Ja niissä jokaisessa ässässä, niin siinä oli niinku pillu avoin, niinku ihan niinku spread wide open. Ja mä oon 8-vuotias, mä näen, saan sen kortin, tiedät sä, käteen, ja mä katson sitä sillä lailla, wow. Niinku, mä niinku, tiedätkö, niinku, mä tuijotin sitä siis niinku minuutteja, niinku joka sentti, niinku, mitä helvettiä. Ai muuta fiilin, joo, se on siis tiedä mikä ihan tarkalleen mikä se on, mut vittu se on kiehtova. Mä en tiedä mikä toi on, mut mä haluun ton, niinku. Mä en tiedä miltä toi maistuu, mut mä varmasti tykkään siitä. Mutta mun täytyy, jos jatketaan samasta aiheesta, mutta et, tota niin, ootteko huomannut, että seksuaalisesti se nautinto, mitä saa siitä seksistä, on erilaista ihmisen kanssa, kehen sulla on tunne siitä, niin kuin for real, kun että sä otat naapurin Helenaa ja sanot, että housut pois ja nyt tohon kontinuun. Okei, okay, mä haluan sanoa tähän. Mä siis, okei, okay, mä oon yrittänyt selittää mun tyttöystävälle tavallaan sitä niin kuin kuurikiimaa. Eli on seksuaalisuus ja on se, että mä haluan suudella ja halalla. Mä tykkään jopa kynttilöistä ja tunnelmaa ja tiedät, sä rakastelet ja tälleen. Se on niin kuin, mitä just Allan selittikin, sun on tunteita, sen sä haluat tehdä sen. Ja sit on se naapurin Helena, se kun sä vaan rövit, satana yhti, sä vaan vapautat sen trembolonen itsestä. Se, niin kuin, se sun pitu DNA vaan päästät irti, tiedät sä. Tai siis esimerkiksi, sanotaan näin. Jos sä otat jonkun miehen, tai vaikka jos sä otat vaikka meikäläisen, ja sä oot laittanut mut johonkin saatanan häkkiin 80 vuodeksi. Mä oon eka 20 vuotta elämästäni ollut jossain häkissä, ja mä en ole nähnyt ketään ihmistä. Jos sinne häkkiin olisi laitettu 20-vuotias joku hyvännäköinen nainen, mä kyllä tiedän, mitä sille pitää tehdä siinä vaiheessa. Se vaan DNAsta tulee. Ei kenenkään ei tarvitse sanoa, Timo, sä laitat pippeli. Ei, kyllä mä tiedän, mitä tää tapahtuu. Niin kun, se tulee DNAsta. Niin, se on vähän sitä, tiedätkö, kun sulla on kuurit päällä, niin sehän on just sitä, tiedätkö, että sä niin kun vaan tunnet semmoisen niin kun tarpeet mun täytyy siittää, tiedätkö? Se ei ole mitenkään, niin kuin, että mä olisin kiinnostunut tuosta millään tapaa. Se on vaan sellainen niin kuin hormonaalinen, kemiallinen tarve tavallaan, mikä siellä niin kuin on pohjalla. Te tiedätte, mitä mä tarkoitan, eikö niin? Joo, tiedän kyllä. Oletteko ikinä kelannut, olette kumminkin tuollaisia niin kuin kondiksessa olevia ukkoja, että mitään ei ole niin kuin varsinaisesti vielä niin kuin rikki varmaan kummalla. No meikäläiset on kyllä leikelty ihan törkeästi. Mulla on tehty 10 pyrä. Pitäisi niin kuin lopettaa tai varoa roinaamista. Ei. Kelatkaa, niin kuin, onko teistä kumpikaan kelannut vielä sitä hetkeä? Koska varmaan jommallekin, tai jommalle kummalle tai kummallekin tulee sellainen hetki vielä elämässä, kun se roinaaminen. No se kun kielletään, niin lääkärihän voi sanoa mitä vaan se jatka tenikeisi. Mutta sitten kun se oikeasti alkaa tuntua niin huonolta, että se et enää pysty roinaamaan, niin mitä sitten? Koska se vertaa, koko sun minäkuva, koko sun nuoruus, sun elämä on ollut sitä, että sä oot se leijona, vittu harjas on näkynyt ja letti on liahunut ja on vittu menty menemään. Ja mut sit kun se voluminappula käännetään kympistä kakkoselle,
Ei mulla ongelma. Ei, mä tiedän, ei, mulla siis, ei mulla, mulla ei mullakaan siis, mäkin koin, mä olin varmaan 2 vuotta melkein kuivilla, en vetänyt mitään. Niin kyllä mä voin sanoa, että tota, niin kyllä siinä vaiheessa niin kuin oppi ihan niin kuin oppi käytännössä tuntemaan itsensä aivan täysin, varsinkin silloin tuli kaikki erot, tuli vielä päälle siihen aikaan, niin joutui elää itsensä kanssa ja tälleen näin. Ja sitten jossain vaiheessa tuli takaisin ne niin kuin, rojut. Ja on mulla, niin kuin, mä joudun tällä hetkellä aika paljon varoa joissain treeneissä, koska mun vatsa on leikelty niin paljon. Mut on leikattu 10 tyrää kaiken kaikkiaan. 2 kertaa palleja tyrä, 1 kerran nivustyrä. Napatyrä on varmaan leikattu valehtelematta joku 3-4 kertaa. Viimeisin leikkaus, missä mä olin, niin mulla piti leikkaa 1 tyrä, niin multa löydettiinkin sieltä 5 tyrää kaiken kaikkiaan. Mut leikattiin kaikki 5 tyrää pois. Sitten mä sanoin, että oli vaan silleen, että vähän leikkauksessa tuli muutoksia, että, tota, että jouduttiin leikkaakin 5 tyrää. Mä sanoin, että no ei siinä mitään, 10 ja plakkari sitten. Sanoin vaan suoraan. Mä niin kuin huomaan sen tiedätkö, silleen itsestäni, että se allu, kello oli höyrykoneessa ja se oli tekijä. Se oli sellainen, että kun se saa ajatuksen, niin se meni ja tekijä toteutti sen rinnalla tai toisella. Se jakso vääntää. Se niin sä tarkoitat nyt niinku duunista myöskin, eikö niin? Ihan siis ihan koko niinku elämän mittakaavassa. Mulla on vähän ehkä ikävä sellaista allua, ketä menee ja tekee. Et jos siellä vastaan tuli ihminen, kun oli joku huono sana ja se oli sellainen, että ihan turhaa onko päätä. Se saa nyrkin naamaansa. Nykyään se voisi olla sillä, että anteeksi, että mä olemassa allu siirtyy vasemmalle, että sieltä pääsee se vittuilija ohi siitä. Mä onnistuin silloin, kun mä olin ilman settejä, niin mä onnistuin myös löytää sen itseni, niin kuin sen, oikeasti sen sisäisen itseni, myös niin kuin ilman niitä niin kuin myrkkyjä, mitkä tuntuu, että mä aina kun mä myrkytin itten, niin sitten tuli oikeasti testotuomo niin kuin esille. Niin jotenkin tuntui sitten, että mä ajattelin, että ehkä tämä on ihan hyvä, että on tällainen tietty, niin kuin, tietynlaisten välimatka, tämmöinen tietynlainen matka kokee niin kuin oman mielensä kanssa, että miltä tuntuu olla, kun ei ole mitään koneessa. Ja oppi tuntee itsensä eri tavalla, ja sitten mä aloin tajumaan, että ei jumalauta, että mähän olen toi sama ihminen, vaikka mulla ei ole rojuja, vaan ne rojut vaan vahvistaa sitä mun sitä oikeaa persoonaa. Niin mä onnistuin löytämään sen persoonan, kun mä alkoi joku kukkoile tai hyppii mun lenkkarin, mä että mitä vittu, että se on mussa se persoona niin edelleen. Miksi mä annan ton pomppiin mun lenkkareille, kun en mä, niin kuin, mä oon antanut ennenkään. Musta tuntuu, että aina testot ja tällaiset, kun oli päällä, niin tuntuu, että tuli tosi voimakkaan se, mutta sitten taas opetti, tämä kun oli ilman settejä, niin se opetti mut niinku rauhoittumaan. Ja sitten kun mä otin uudelleen setit päälle, niin mä huomasin, että mulla on ihan törkeä hyvä fiilis. Mulla ei pinna kiristynyt samalla tavalla kuin ennen kiristy. Ja mä osasin niinku hoitaa tilanteet niinku samalla tavalla, mitä mä hoidin niitä tilanteita niinku ilman myrkkyjäkin. Et mä opettelin sen niinku niin sanotusti sen puheenlahjan, mikä on kaikkein paras lahja, mitä me ollaan kaikki saatu. Et mä oon ollut teininä tosi väkivaltainen sun muuta, mutta mä nykyään niin varsinkin tekenyt tovihommia, niin on pitänyt oppia niin käsittelemään asiakkaita ja kaikkea ja ihmisiä, niin että sä osaat oikeasti hoitaa niin tilanteen kuin tilanteen puhumalla. Siitä mä oon todellakin... Niin. Tuossa just mitä niin kuin Allankin sanoi, että kun Allan on tekijä ja duuna ja semmoinen, ja niin... Sitten kun se elattaa sen höyryn, niin siitä tulee hirveä duunikone siinä vaiheessa, että se painaa loputtomiin burnouttiin asti tavallaan. Mä hiffaan tuon, mitä Allan kyllä tarkoittaa. Joo. Edelleenhän totta kai elämä menee eteenpäin, vaikka ei nyt ole grammoja koneessa ja näin poispäin, mutta se tekemisen määrä on pienempi. Eli ennen sitä pystyy tekemään kilpakondiksen plus pyörittää yritystä, plus pyörittää perhettä. Ja nyt voimavarat ei kyllä moiseen riittäisi mitenkään. Mutta onneksi nyt ei tarvitse mitään kilpakondiksia tehdä. Niin, mä just tämän, mutta eikö sulla nyt... Tai mä ehkä näen, että, niin kuin, tai mitä mä ajattelen tässä ja suunnittelen, mä näen tulevaisuuteen, niin että tämä mun vaihe on se, kun mä painan tota kaikkea. Mulla on ne höyryt. Mä teen sitä kondista, duunia, kaikkea tätä. Ja sitten
kun mä lopetan tämän vuoden viiva 10 päästä, niin sit mä pystyn ottaa enemmän aikaa tai niin kuin itselleni olla vähän, olla siellä kiikkustuolissa tavallaan, tiedätkö, vähän sillä, no tässä mä nyt edelleen nautiskelen niin kuin enemmän, tiedätkö, sä oot 40, sä oot komea, sä oot sinkku, sulla on elämässä kaikki, sä oot kerran, mutta sä oot kerran tehdä asetuksia, tiedätkö, sulla on niin kuin taloudellisia juttuja sun muita, niin kuin, että nyt, ei, miksi, mikä virhe siinä on ottaa aikaa itselleen ja Ei. Pointtina tavallaan se, että sä tiedät, itsellä niin kuin ajattelumalli on aina ollut se, että ole niin hyvä kuin pystyt. Joo. Eli aina all in ja aina volyymit kaakossa. Niin kyllähän minä tiedän itseni, että jos mä tuossa pyllypystyssä vetäisin sinne ruiskulla tavaraa, no ei nyt, ei se ole ihan suoraan sidonnainen siihen, mutta se niin kuin tavallaan se asenne ja elämän asenne, mikä sieltä tulee, että sä oot tosi virkeä ja sä teet asioita, niin olisinhan, kyllä minä pystyisin olemaan parempi, mutta minä en nyt sitten ole koska en pysty laittamaan tavaraa kehooni. Ja näin ollen tinkaan siitä, mitä mä voisin olla. Se on ehkä se, niin kuin se pointti. Eli mä voisin oikeasti tehdä asioita enemmän, mutta mä joudun vähän niin kuin downshiftaamaan. Okei, no mä kysyn sulta, mitä sä Allan sitten nyt haluat tulla? Mikä sulla on tulevaisuuden suunnitelma, tavoite tai haave? Koska on meillä aina jotain tulevaisuuteen, katsotaan. Niin mitä sä nyt tavallaan etit seuraavana niin kuin tavoitteena elämässä? Toi on tosi, tosi hyvä kysymys. Siis tällä hetkellä mä erosin tuosta 12-vuotisesta parisuhteesta 5 kuukautta sitten. Ja oon ehkä, en ole elämässäni keskustellut näin paljon itseni kanssa kuin mitä nyt on tehnyt. Ja ei mulla ole oikein vastauksia tuohon. Musta tuntuu, että mä en halua mitään ja mä haluan kaiken. Damn. Sä oot syvällä, mies. Sä oot syvällä nytte. Älä muuta sano. Mihin suuntaan se menee? Se näkyy kohta. Niin, mutta se on tosiaan, kun mä oon sellainen ajatusmallin omaava ihminen, että mä tarviin, niin kuin, tämä on väärä sana tarviin, mutta mä oon aina niin kuin, tarvinnut kumppanin, jotta mä voin kukoistaa, jotta mä voin, mulla on niin kuin se toinen jalka. Mm-hmm. Mä voin rakentaa, mä voin tehdä itsestäni suuren. Nainen täydentää miehen. Mies on mies, se selvii kyllä, mutta nainen on, antaa tavallaan sen toisen jalan sille miehelle siinä, että se pystyy mennä täysin eteenpäin. Mutta siinä on se pointti, että sä voit menettää sen jalan. Ja nyt kun se jalka on pois, niin mä horjun joka puolella. Mä en ole tasapainossa. Ja mun on tosi vaikea niin kuin ajatella tästä. Haluaks mä edes sitä toista jalkaa, vai haluaks mä vaan pyrkii opettelemaan olla sillä yhdellä jalalla ja rakentaa sen ympärillä niin paljon. Ja muutamaksi tunniksi ottaa semmoisen kertakäyttöisen jalan sinne aina välillä. Niin, no mutta siis hiffaan, mitä mä tarkoitan. Jee, mä hiffaan kyllä. Mä edes enää niin kuin laittaa itseäni siihen riskiin, että mä edelleen nojaan johonkin, mikä onkin ohimenevä. Mä sanon tähän väliin, että mä sulle sanon suoraan, että nauti hetki siinä siitä yksin olemisesta, vaikka se saattaisi ehkä tuntua välillä siltä, että tämä on niin kuin ihan paskaa ja tälleen. Itse on eronnut aikanaan 12-vuotisesta parisuhteesta, jossa mä olin avioliitossakin, ja sitten oli sen jälkeen sinkkuvaihe, mikä oli ehkä liian lyhyt, koska tuntuu, että mä avioeron keskellä äkkäsin saman tien uuteen suhteeseen, ja sitten tuli skiri ja tälleen näin. Ja sen jälkeen ei kauankaan siitä, niin sitten tuli taas ero. Ja sitten sen jälkeen mä olinkin tosi pitkään, niin kuin nautin vaan siitä elämisestä ja opettelin kuuntelemaan itteeni ja tälleen näin, että oppi jotenkin vähän paremmin ymmärtää niin kuin itseensä. Vaikka toki oli mullakin sit siinä niinku se vaihe, että sit nyt se mä oon taas sinkku, nyt mä voin mennä ja tehdä vaikka ja mitä ja tälleen näin. Ja kaikki tuntui, että piti mennä joka suuntaan ja tehdä kaikkea niinku täysillä. Mutta sitten jotenkin sit se jossain kohti osasi vähän silleen hengähtää ja rauhoittua. Hei, mä haluan komppaa Tuomoa. Alla nyt ei välttämättä keltä satana skidiltä meikäläisellä, niin kun haluan mitään parisuuden vinkkejä, mutta mä kanssa erosin. Kun mä erosin edessuhteessa, mulle sanottiin toi, mitä Tuomo sanoi sulle, että nautisit yksin olosta,
Mä en vittu ollut varmaan yhtään iltaa yksin. Mä, siis niin kuin mun sinkoaika, se oli muutaman hassun yön saaton. Mulla oli ongelmia, että mä en pystynyt, ja mä pelkäsin yksin oloa jotenkin jopa. Ja, se, ja mä tiedostin sen, ja mä en niin kuin, mä niin kuin katson vähän ylöspäin ihmisiä, jotka on niin kuin strong independent woman, tai silleen, tiedätkö, koska mä en pystynyt olla hetkeäkään yksin. Mä, niin kuin, mä tulin salilta, kaveri lähti, tai daami lähti, mun on pakko heti, että okei, puhelin käteen, kenen luokka mä menen seuraavaksi, tai kenen kanssa mä voin olla, niin kuin, koska mä en jotenkin halunnut olla yhtään yksin. Ja se no on se nimenomaan, sille, se, sinkkunahan se nimenomaan pitäisi ollakin yksin, katsot yksin leffoja ja teet asioita yksin. Niin kuin, mä en tehnyt sitä ikinä. Niin kuin. Ei, no, mutta siis en mä meinannutkaan sitä niin kuin, tarkoittanut silleen yksin, että totta kai, niin kuin, että näkee ystäviä ja sitten totta kai, jos sä haluat deittailla ja mennä ja tälleen. Että mä tarkoitan sitä, että, niin kuin, että ottaa hetken niin kuin sitä omaa aikaa ja nauttii siitä elämästä. Sitä mä tarkoitan. Että, niin kuin, että oikeasti, että kun olet sinkkuna, niin sitten sä niin kuin, nautit hetkellisesti siitä omasta niin kuin, ajasta ja siitä vapaudesta ja kaikesta siitä. Ja sitten kun tulee oikeasti kohdalla ja tulee se oikeasti se niin kuin prima donna, se unelmien nainen ja tälleen näin, niin sitten tarttuu siihen. Että se on oikeasti, että tekee sen valinnan, niin kuin, ettei lähde hätiköidysti niin kuin mitään. Niin kuin, joo, eikä se, mä en usko, että siis, tällä hetkellähän se, siis, niin kuin mä sanon, mä oon ensimmäistä kertaa aikuiselämäni aikana siinä. Eli siis mä oon ollut kahdessa pitkässä parisuhteessa, toinen kesti 10 vuotta, toinen kesti 12,5 vuotta. Joten ihan niin kuin normaalia asiat, just se niin kuin Timokin sanoi, yksin oleminen ja yksin nukkuminen. Ja, niin ne on tietysti kaikki sellaisia tosi kummallisia. Ehkä vähän pelottavia, mutta tosi kummallisia. Ja ei, se, että tuonne nautinnon puolelle tästä niin kuin yksinäisyyden olosta, niin mä en usko, että pääsisi niin kuin niille atmosfääreille, mutta mä opettelen tietoisesti olemaan yksin. Mä en niin kuin tavallaan edes halua mitään sellaista, mikä niin kuin nyt rikkoisi tämän, koska jos mä en nyt tätä opi, niin sitten mä tosiaan teen jotain virheitä, että otan vaan jonkun tuohon tai teen vaan jotain sen takia, etten pysty olemaan yksin. Niin mä oon ihan tietoinen, että mä niin kuin tarkoituksellisesti yritän oppia niin kuin olemaan ihan niin kuin itseni kanssa. Reissaa yksi, käy ulkomailla. Niin, mutta se kato. Mä oon tehnyt yksin muutamia reissuja, ne on kivaa kyllä niin kuin yksin mennä. Mä oon ajatellut myöskin tekeväni sitä. Ei ole siis, mulla oli kone auki ja mä ajattelin, että mä lähden johonkin, ei sille mitään. Mutta mä oon liian kiinni vielä siinä yhteisessä tekemisessä. Jos mä lähtisin tästä nyt maailman toiselle puolelle, niin mä olisin yksin siellä maailman toiselle puolelle. Mä en osaisi olla sillä, että hahaa, mä oon maailman toisella puolella. Mä luulen, että se ottaa aikansa. Joo. Viettääkö Tuomo paljon aikaa muuta sillä, että sulhan on vähän skidee siellä sun muuta, niin onko sulla sellaista yksinoloaikaa ollenkaan, että saat olla yksin, vaikka yhden tai tällaisia? No, tällä hetkellä on skidin kanssa muutenkin omat vaikeudet niin kuin, ja tälleen näin, mutta kyllä mä niin kuin aika paljon on sitten, että varsinkin työviikolla, niin kyllähän siinä niin kuin, silloin mä oon niin kuin itekseni aika lailla, että kyllä mä saatan käydä sitten jossain justiin, jos joku kaveri kysyy jonnekin kahville tai jotain näistä tai frendejä, mutta sitten se on tosiaan siitä, että miten mä jaksan, että no joo, toi yöduuni kyllä mä voin sanoa, että se verottaa kyllä, niin kuin, että on niin outoa ollut hyppää niin kuin ihan päinvastaiseen rytmiin, kun on aikaisemmin tehnyt päiväduunia, niin sitten yhtäkkiä niin kuin pomppaa yöduunia. Joku teki sitä aikaisemmin, noita ovihommia tuli tehty vaan viikonloppuisia, ja nyt tekee melkein koko viikkosena. Tai siis silleen, että mä teen sen 4 päivää viikossa ja teen putkeen ne päivät, niin kyllä mä sanon, että kyllä se välillä on ihan törkeä väsynyt, että joku frendikin laittaa viestiä, niin tekisi mieleen vaan kirjoittaa, että vittu, älä viestittele mulle, että aina mua olla niin omissa oloissa. Että saattaa olla niin väsynyt, että on pinna niin kireellä, että haluaa vaan niin sitä saada levätä rauhassa. Ja sitten, mutta musta tuntuu, että työviikolla on aina vaan tuntuu, että se rytmi on sellaista, että niin kuin mä herään,
sit mä syön, käyn salilla, menen duuniin. Tuntuu, että se on tollaista se rytmi. Ja sitten jos joku kysyy, että voisitko lähteä kahville, nyt tyyliin vastaus on, en mä nyt jaksa lähteä, jos mä oon tosi väsynyt. Se on niin kiireinen muutenkin, että sitten se vaan sotkee lisää sitä aikataulua siinä. Kyllä. Oletteko te huomannut nyt, kun Suomessa on tullut pimeätä, niin onko se vaikuttanut pahasti energiaa teille? Ei ainakaan mulla mitenkään nyt ainakaan normaalisti vaikuttaa, mutta nyt ei ole ainakaan silleen vielä vaikuttanut. En mä tiedä. Kyllä siis tällä hetkellä mun arki on niin kuin ihan erilaista, mitä se oli esimerkiksi kesällä. Eli mulla on ihan vitusti vapaa-aikaa. Mä en tee niin kuin duunia. Varsinaista duunia niin kuin enää niin kuin ollenkaan. Ajaa. Eli mulla on aikaa olla kyllä ja katsella tuonne kaamokseen kyllä, mutta kyllä mä mieluummin valossa olisin, täytyy sanoa näin. Miten se sama. Niin kuin, onko sun niin kuin talouden tilanne niin hyvä, että sä pystyt olla hetkaakaan duuni ilman vaihoksia? Niin kuin... Mulla on kaksi eri yritystä ja mä niin kuin tavallaan sain ne silleen pyöriin sillä tavalla, että mua ei fyysisesti siellä tarvita. Nice, hienoa. On kuitenkin niin kuin taustapiruna puhelimella toimitan asioita ja tein näin poispäin, mutta esimerkiksi viime viikolla mä en käynyt kertaakaan niin kuin korjaamolla. Se on enää aika harjamainaista, että mä käyn Raksalla tai että mä käyn korjaamolla. Joo. No niin, äijän pelon kortit hyvin, mä nostan hattua, tässä toi on hienoa. Mutta eihän toi kuulosta, joo, ikävä juttu, että sun pitkä suhde meni poikki ja näin, mutta en mä tiedä, toi kuulostaa siltä, se oli uusi sivu kirjassa. Joo, älkää käsittää väärin. Asiat eivät ole huonosti. Ne ovat erilaisia. Ne eivät ole huonosti. Eli ei tosiaankaan siis niin. Ja eikä nyt saa käsitellä asioita sillä tavalla, että olisi täysin yksin. Kyllähän aina jotain. Mutta asiat on eri lailla. Ja ne, niin kuin mä sanoin, että mulla on niin kuin se 40 kriisi ja näin poispäin, joo, kyllähän siinä niin kuin tietysti se ikäasia, mutta mun elämä on niin kuin täysin erilaista, mitä se on ollut tähän asti. Niin sitä mä ehkä tarkoitin siinä elämän kriisissä, mikä tällä hetkellä on. Et mulla on niin kuin muuttunut mun arki, mun parisuhde tai niin kuin se rakkauselämä plus paakka. Kaikki on niin kuin ihan erilaista. Tämä on niin kuin tällaista niin kuin murrosvaihetta. Tämä on ehkä just se hetki, kun tuollainen 50-vuotias kaljupää ostaa se prätkä ja lähtee sitten vielä haikailemaan niin kuin jotain. Mutta että nyt on niin kuin sellainen tilanne elämässä, että mä en halua mitään niin kuin entistä, mä haluan entisenlaista, siitä mä oon ihan varma. Mutta mitä tulevaisuudessa? Mä en tiedä. Mä haluan ihan pitusti, mutta sitten taas toisaalta tosi varovasti. Joo, joo. Mutta sekin, että vaikka mä en tee duunia niin kuin varsinaisesti fyysisesti, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin mä oon ihmisenä suorittaja. Mä en voi niin kuin vaan olla. Olla, joo. Mä teen kiinteistöasioita, mä sijoitan kiinteistöihin, laitan kondikseen, myyn niitä. Plus se, että sitten kun mulla on tästä vapaa-aikaa, niin mä lähden opiskelemaan itselleni uuden ammatin tässä sitten myöskin. Mutta kyllä mä niin kuin koko ajan yritän... Vaikka mä sanon, että mä en tee mitään, mulla on joute olla, niin kyllä mä siltikin teen asioita niin kuin itseni. Miten sä lähdet opiskelemaan tässä? Oletko jo aloittanut vai? Mä lähden Laurea opiskelemaan tekninen isännöitsijä. Mitä se tarkoittaa? Kiinteistöjen kunnossapitoa. Okei. Eli mulla on rakennusyritys. Ja silloin jos mä menisin esimerkiksi isännöitsijätoimistoon töihin tekniseksi isännöitsijäksi, olen minä, ketä huolehtii niistä, että ne kiinteistöt pysyvät sellaisessa kondiksessa, kun niiden pitää vuosittaiset urat tai niin kuin duunit tehdään niin kuin ne pitää. Niin mä voisin tätä kautta mahdollisesti työllistää enemmän mun rakennusliikettä. Ja taas sitä kautta työllistää enemmän ihmisiä mun rakennusliikkeessä. Aivan. Sulla on jo selvä suunnitelma, vaan no niin, hiffaa. No niin, se on vielä kertaa. Joo, toi on mahtava, että mä nostan hattua tosi paljon tuommoisesta, että sä saa, niin kun, saa käytännössä käynnistä tyydytykseen ja sitten pyörii passiivisesti siinä ja sä on niin kun oikein goals. Niin, mutta siis tämäkin, nämä on niin monien eri asioiden yhteen sattuma tai tulema. Eli se, mä oon ollut duunari koko mun elämäni ja mä oon ollut se, ketä tekee nuo kaikki asiat ja vääntää hikihakussa autot ja kaikki valmiiksi. Ja sit sattuu vaan loksahtelee asioita kohdalleen. Ihan yksi, kaksi. Ainahan mä oon sillä tavalla kuitenkin halunnut ajatella silleen toiveessani, mutta en uskaltanut ajatella, että oikeasti voisi tapahtua niin, että
mä oon tässä asemassa, että mun ei tarvii, vaan siis mä maksan jollekin rahaa, että se tekee mulle rahaa. Joo. Mutta että näin vaan kävi. Ei tää, siis tää oli vaan niinku monen eri asian yhteensattua. Sen kuuluu tapahtua. Niin, indeed. Joo. Sen kuuluu tapahtua. Miten sitä, onko täällä joulusuunnitelmia? Onko Tuomolla plääne, oletteko te kotona vaan vai onko reissua tiedossa? Varmaan kotona vaan käytännössä, tai tässä Mimmin luona varmaan silloin tulee valtoon, mutta ei ole mitään muuta. Miten mä bykkään tänne. Mä bykkään tänne joulun. Mä kutsun mun perheen tänne. Joo. Siis kutsun faijan, siskon ja veljen ja niiden jälkeläiset. Ja iso mamma. Oma family tulee tänne ja murkinoidaan ja höpistää ja perinteikkäästi varmasti vähän riidelläänkin. Itsellä on vähän, ehkä tuo joulu on semmoinen, mun äiti on tosi jouluihminen ja meillä on aina iso perhe joulut ja tälleen, niin nyt kun muuttan ulkomaille, niin onko tämä nyt kolmas joulu tulee nyt, niin kyllä se vähän semmoisen, niin kuin se viba puuttuu siitä, mutta sitten me soitellaan videopuheluita ja tälleen niin kuin joulutoivotukset. Kyllä se joulu tuntuu siinä. Viime vuonna me tehtiin vähän jouluruokia suomalaisia, me tehtiin laatikoita ja karjalan piirakoita ja tälleen. Siinä tuli vähän semmoista suomi-vibaa. Ja meillä sattuu olemaan suomalainen vieras silloin ja myöskin tänä vuonna sattuu olemaan suomalainen vieras täällä. Me tehtiin niin useampi suomalainen kuitenkin sitten. Että... Joo, ei joulu, se. Joulu on vähän semmoinen. Joulu on vasta juhla. Eli ei mullakaan niin kuin... En mä niin kuin oikeastaan fiboi saa sille joulusta mitenkään. Et suoraan sanottuna, että jos ei mulla nyt muksua niin jouluna, niin en mä tiedä, mitä mä tekisin. Mä en olisi ainakaan himassa. Mä lähtisin jonnekin. En tiedä. Joo. Mä oon aina kasvanut jouluun. Iso juttu ja perhejuttu. Niin, ei mulla oikeastaan mitään muuta juhlaa. Syntymäpäivät käy oikein kiinnosti. Ehkä joulun on ollut aina semmoinen niin kuin, rauhallinen hetki. Et kun mä en sano, että joulurauha, nyt kaikki vaan ottaa iisesti ja syö ja makaa, että saa vaan nyt oikeasti olla ja syödä herkut, täällä olla sellainen vitu possu, tiedätkö? Kyllä. Ehkä siellä vähän sellainen... Niin on, se on tietynlainen oma fiilis kyllä siinä, täytyy myöntää joo. Mulla on oma joulurutiini, mä aina aamulla menen tyhjällä vatsalla salille treenaan, mä teen kardio, mä vedän hirveän paastoja tyhjänä itteni, että mä saaksen koko päivä sitten vaan syödä ruokaa, että mulla on aina sellainen... Mitä muuta, onko teidän mielestä parempi vetää tyhjällä vatsalla treeni? Ei missään nimessä. Mä pystyn vetämään tyhjällä vatsalla treeni. Jos mä oon vetänyt, mulla ainakin kun mä oon nyt ollut tuolla ketogeenisellä ruokavaliolla, niin kyllä mä sanon, että jos mä oon niin kuin, esimerkiksi vaikka duunista, kun mä tuun, niin mä syön siinä just ennen nukkumaan menoa vielä. Ja sit saattaa olla joku pari tuntia tai jotain, ennen kuin mä pääsen nukkumaan sen syömisen jälkeen, niin kyllä mä pystyn heti sit, kun mä herään, niin mä yleensä heti kun mä herään, niin mä menen melkein herättyäni niin heti niin kuin reenaamaan, niin kyllä mä pystyn niin kuin, silleen no. Pystyn ainakin treenaamaan, ja mulla kulkee treeni kyllä ihan yllättävän hyvin. Kyllä mä teen aamulla niin kuin kardio, vatsoja, pohkeita, joskus forkkuja, teen niin kuin tyhjällä vatsoja, mulla on EAA sinne ja tälleen, ja sitten siitä mä menen tekemään aamupalan, ja sitten mä saatan iltapäivästä sitten tehdä salitreenin niin kuin lihaskuntoharjoittajana. No tässä nykyelämässä on silleen, että mä aloitan mun joka aamulla, että mä lyön viserä säkki. Se on ihan vitun hyvä, se on terapia. Heti aamusta, kun sä heräät, niin tähän, sä olit hyvä fiilis tai paha fiilis, niin purkaat sen kaiken siihen säkkiin ja on oikeasti ihan vitun hyvä lähteä suikkoon. Siis jotain tuommoista säkkitreeniä, mutta en mä lähtisi niinku tekemään penkkipunnersarjetta. Ei no, ei siis joo, kyllä mä teen sitäkin, ei siinä mitään. Että okay. Kyllä, mä voin lähteä tekemään ihan mitä tahansa tuosta aamustakin. Että mä en totta, mutta tokihan mä niin kuin pistän treenille sitten EAA:ta ja hiilaria. Niin kuin ja suolaa, joo. Niin, ja kyllä mä niin kuin siinä treenin aikana kuitenkin sit, niin kuin tavallaan saan ravinteita. Joo. Mä voin sanoa ihan suoraan, että en kyllä varmaan toistamiseen mene, kun mä oon nyt tehnyt tolleen tyhjänä. Ja nyt viimeksi, kun mä menin taas niin kuin tyyli tyhjänä reenaamaan, niin tuli oikeasti tehty sit siinä niin sairas jalkareeni. Että tuli otettua isoja romuilla kyykkyä ja kaikkea, niin mulla on vieläkin, mä viime torstaina tein sen reenin, niin tuntuu, että niin vetää luihin asti ton säryn, siis se on jotain ihan järkyttävää toi, niin mulla on tällaisia lihassärkyjä, muistat milloin viimeksi ollut niin reenistä. Mulla on ollut sellainen, että mä kyykkäsin tosi paljon, melkein kaikki mun jalkareen perustuvaan vapaapainokyykkyyn, niin ei mulla ole sattunut polve, vaan polvesta ylöspäin kohtaa sellaiset
10 senttiä. Siitä alkoi sellainen järkyttävä kipu. Aina kun mä menin negatiivisen, vaan se jalkaprässi, kyykky ja mikä tahansa. Ja mä luulen oikeasti, kun sitä on hierottu, huolettu, mä luulen oikeasti, että se lihas on vaan alkanut luomaan sellaista kalvoa kiinni siihen luuhun. Vähän sama asia, mitä voi tapahtua niin kuin penikkavaivassa esimerkiksi. Joo, toi on penikkavaivan kaltaista. Toi on sen kaltaista kipua, kun mä kärsin ihan aikanaan penikka. Joo. Ihan hirveä kipu, niin kun ei tuntuu, että ei särkkärikään jeesaa niin kuin oikeasti siihen. Ei tullut että mikään oikein jeesaa, vaan mä pidin taukoa 2 viikkoa jalkareen, ja sitä ei mitään eroa tapahtunut, se edelleen se kipu siellä. Mä luulen, että se pitää vaan vittu peukaloa sinne syvälle kudokseen ja koittaa saada sieltä sitä rikki. Mikäs teissä? Teillä kummatkin olette avoimesti kertoneet, että roinaatte, niin saatte sitten kuinka paljon kysymyksiä siitä, miten roinata, kuinka paljon pitää ottaa mitäkin? Joka päivä, ei melkein joka päivä mä saan, mutta siis se on, okei, itse asiassa mä luulen, että me 3 ollaan ainoat suomalaiset, jotka on, joku saattaa myös sanoa, mutta mä nyt olen laittanut mun kuureja esille ja tälleen, mä puhun niistä niin kuin silleen täysin avoimesti, mutta mulla on se maine, mä loin sen anabolisen e-kirjan, eli semmoisen anabolisen oppaan, missä puhutaan niin kuin 101-tietoa, kaikki perustieto, mitä sun kuuluu tietää roinamisesta, haittavaikutukset, positiiviset vaikutukset, miten annokset sun muuta. Ja se on kirjoitettu tosi varoittavassa esimerkissä, ei todellakaan semmoinen kirja, että sä luet, että sä saat, jee, mä olen roinaamaan, vaan aika moni, mä luulen, että 100 ihmiset lopetti sen ajatuksen, että en mä halukaan koskea tuohon tavaraan, jos se on tollaista, koska siellä on oikeiden käyttäjien kauhutarinoita, kun on laittanut vaikka Winstrollia, se on jäänyt mättään enemmän. Tuosta nostan hattu, oikeasti toi on helvetin hyvä, että sä oot tehnyt tuollaisen kirjan, koska toi on se, mistä niin kun mä oon yrittänyt puhua nuorille ja kaikille, että mä oon aina painotan just sitä, että kun mulle tulee jotain kyssäreitä. Et kyllä mä tuossa yhdessä vaiheessa, sitten kun mä olin tosi pitkään hiljaa, niin kun, että mä en puhunut niistä, koska siinä tuli niin kun täällä Suomessa tulee sitten helposti tulee se paskaleima ja kaikki, ja joskus aikanaan tuli silloin se yhdenkin pojan sisko otti muhun yhteyttä ja sanoi, että joo, että on kattonut noita sun reenivideoita ja kattonut, kun sä oot kertoillut, mitä sä oot käyttänyt, että nyt mun veli alkoi roinaa sun takia, että kun se on sua seurannut, että sä oot syyllinen siihen, mä olen, että ei jumalauta niin kuin ihan oikeasti, että jokainen tekee omat valintansa, mutta mä oon aina sanonut, niin kuin valistanut niistä. Et mä oon myös sanonut niitä negatiivisia puolia ja ennen kuin mä oon mitään positiivisia puolia. Yleensä mä oon enemmän niinku sinne negatiivisen puolelle niinku kääntänyt, että oikeasti et jengi ajattelee ennen kuin ne lähtee niinku käyttämään mitään. Et nytkin niinku, viimeksi kun mä oon puhunut, niin en mä siinäkään mä sanon, että voi mä kertoa mitä mulla menee, mutta en mä rupea kertoa määriä tai tälleen näin, niinku, että en mä halua enää silleen niin kuin niistä. Et sun kanssa, kun puhuttiin Timo silloin viimeksi, niin varmaan ekan kerran pitkiä aikoihin, kun mä puhuin niin avoimesti niin kuin silleen roinaamisesta. Mulle tulee tosi paljon just tämmöisiä 14-15 kesäiset laittaa mulle viestiä, että joo, tai joku mikä on just täyttämässä 20, mitä sä oot mieltä, kannattaisiko mä alkaa roinaa? Sitten totta kai mä sanon suoraan, niin kuin, että ei kannata. Että niin kuin yleensä sanon sen, ellei sulla ole jotain kisatavoitteita sun muita, enkä mä siltikään lähde suosittelemaan. Niin kuin. No, niin kuin, oma käsitys tuosta asiasta on niin kuin hioutunut sellaiseksi, että kaikki toi roinan ympärillä oleva keskustelu. Koska että jos ihminen niin kuin on kiinnostunut roinasta ja se kirjoittaa Googleen mitä tahansa, niin se saa sieltä sellaisen negatiivisen käsitteen siitä asiasta. Se on jo tehty, se on maailmalla, se tiedetään, että heti jos ruvetaan puhua niin kuin roinasta, niin sehän on ihan selvä, että se ei ole kaikkein fiksuin idea. Kun sä tuosta googlaat, että mä haluan ottaa roinaa, niin tulee 10 keskustelua, että ei kannata ottaa. Mutta se on mun mielestä sellaista vähän kummallista jeesustelua, että esimerkiksi, että jos niin kuin joku ihminen on 30 lasta luokassa ja joku ihminen menee sinne, vanha nisti pitää puhetta ja kertoo, että ei kannata käyttää huumeita, niin sieltä 30, ne ketkä oikeasti tulee vetää sitä kamaa any case, on ne kuullut sitä valistusta tai ei, ne on kiinnostunut siitä. Ne tulee ja ne ottaa sitä ja ne tekee sen, minkä ne on halunnut kokeilla tai tehdäkään. Se on sellaista turhaa jeesustelua, koska tässä vaiheessa se tieto on jo tuolla, niin kuin sillä tavalla, että se
ihan kuka tahansa meistä, se 14-vuotias kolli, kun se saa ajatuksen, onkohan se Roina hyvä, niin se kelaa heti, että onko se kuitenkin vaarallista. Se ajatus on jo olemassa siellä. Mm. Se kyllä tietää, että se ei ole fiksu idea. No miten sä meinasit ratkoa tämän sitten? Onko sulla jotain... Ei, tähän ei ole mitään, siis, tähän ei ole mitään sellaista niin kuin olemassa olevaa ratkaisua, mutta kun se, niin kuin esimerkiksi just vanhat niistit käy tuolla koulussa valistamassa ihmisiä, että älkää käyttäkö kannabista. Niin alaks mä sit kiertää 20 vuoden päästä koulussa. Suomen yläaste, älkää vittu vetäkö testoa, tässä on tämä mun dialyysikone, jota vetää mukana, niin vetää se koko ajan. Se on tietyllä tavalla sellaista niin sanottua turhaa, koska siis se ihminen, ketä on kiinnostunut siitä aiheesta, ja onko se kiikun kaakun tekemässä sitä valintaa, että iskeekö se piikin perseeseen vai ei, niin musta tuntuu, että se tulee iskeä sen piikin perseeseen tai olla iskemättä piikkiä perseeseen, vaikka Allu olisi sanomassa, että se on, ei kannata. Niin ja usein mitä on tuommoisia niin kuin dokumentteja sun muita tehty, ja ylipäänsä joku tulee valistaa esimerkiksi huumeistakin jonnekin koulu, niin siellä on niitä oppilaita kuuntelemassa, jotka on silleen, että mitäköhän se nyt kertoo meille, että mitä nämä huumeet aiheuttaa, että nyt niin kuin kiinnostaa kuulla, että vitsi, että nyt tietää vähän paremmin, että voisi päästä testailemaan sitten, että kun lähtee testailemaan, niin tietää, mitkä on haitat, ja niin kuin siellä on sitten niitäkin, että kun jotkut menee niin kuin syvemmälle niihin asioihin ja saattaa kertoa vähän, että mitä on sille tapahtunut, kun se on kokeillut tätä ja tota ja tota, niin joillain saattaa käydä just se, että niitä saattaa vaan entistä enemmän alkaa kiahtoa se. Niin, aivan niin nimenomaan sitä tarkoitakin. Niin. Ja se, ketä on niin kuin tavallaan siinä kiikun kaakun, teenkö vai enkö, niin se kuitenkin luultavasti se alitajunnossaan on tehnyt se valinnan jo, ja se tekee sen tehneksen. Kyllä. Mutta taivaan tosi, siis ihan... Mä en olisi ikinä saavuttanut elämässäni sellaisia asioita, mitä mä saavutin, kun mä käytin Roinaa. Ja nyt mä en tarkoita palkintohyllyä, vaan mä tarkoitan ajatusmaailmaa. Se oli se I can. Mä oikeasti pystyn. Mä oon ihmisenä aina ollut se, että mä oon hiekkalaatikolta asti ollut sellainen ihminen, että mä en kuulu joukkoon. Mä en pysty, sä et osaa, sä et ole ihan sellainen, et sä tuu tänne. Mutta tietyllä tavalla mun itsevarmuus kasvo näiden asioiden mukana. Että mä pystyinkin. Mä menin salille, siellä oli sellaisia 120-kiloisia mörssäreitä, sanoi, että Allu meni vähän syrjimään siihen, että me tullaan penkkaan. Sitten Allu oli siinä pienenä poikana, että teekö mä haluan penkkaa teidän mukana? Meni nyt siitä pois. Sitten mä sanoin, niin kuin totesin niille ihmisille, että mä oon ihan yhtä hyvä, en siis fyysisesti, mutta niin kuin päässä, että mä oon ihan yhtä hyvä ihminen kuin tekin. Mä pystyn samoihin asioihin kuin tekin, mutta siltikään mä en niin kuin oikeasti uskonut siihen. Mutta sitten kun mä rupesin treenaa, toteuttaa asioita tavaroiden kanssa, mä pystyinkin. Ja kun se menee urheilumaailmaan, että mä pystyn olemaan voittaja, niin ei sitä enää sitä Roinaa sillä tavalla tarvita missään niin kuin yksityiselämässä. Mutta mä pystyn olemaan yrittäjä, mä pystyn tekemään 100 000 vuodessa. Mä pystyn. Se I can do tuli niin kuin sieltä itselleni. Mä pystyn ihan niin kuin pelkästään. Että... Onko Allan? Joo, jääty. Noin. Eli kun sä sanoit, että sulla on tullut vähän erilainen hiekkalaatikosta asti, ja sulla on vähän niin kuin sanottu lapsesta asti ja salilla asti, että sä oot niin kuin mestynyt siitä, niin johtuuko tämä sitten vaan sun koosta, vai johtuuko se myös sun perhetaustasta? Perhetaustasta suurimmassa osaksi tietysti. Okay. Eli silloin kun mä elin kulttuuria, niin mähän olin myös kulttuurin edustajan näköinen. Eli okay. Mä olin sitten se mustalainen ja manne, mitä oli tosi helppo tehdäksä sitten niin kuin 6-vuotiaana hiekkalaatikolla tuli 10-vuotiaat sanoa, että sä et saa leikkiä tässä. Tyyli näin. Ja. Sitten sitä... Niin, jos sulla aletaan työntää tietynlaista ajatusmallia, että sä olet huono ihminen, jos jäät hyvin pienestä alkaen, sä omaksut sen. Sä alat automaattisesti kelaamaan, että en mä olekaan niin hyvä, en mä kuulu joukkoon, en mä pysty, en mä osaa, en mä opi. Mutta sitten näiden asioiden kautta, kun mä tulinkin sitten ykköseksi, ihmiset huusi siellä lavalla Allun nimeä. Niin kyllä mun itseluottamus siitä niin kuin tietysti nousi. Kilpaurheilu loppu ja
mä sovelsin sitä mun osaamista ja sitä kaikkea, mitä mä siitä sain, mun, niin kuin, mun työelämä. Ja mä rakensin sitten niin kuin sitä kautta omat yritykset ja näin. Ihan vaan siitä, että mä en usko, että mä olisin saanut samanlaista boostia itselleni ilman tätä kilpaurheilijaa. No kyllä mäkin sanon sen, että he tätä podcastia nauhoitettaisiin, jos semmoisen kyllä tämän roina, että en mä tiedä missä mä olisin, jos musta ei olisi tullut niin sanottu testotimua, mutta niin kuin, on se mulle antanut tosi paljon uran, hienon elämän, tai ainakin se on ollut osa vaikuttava tekijä, että ei se pelkästään tämmöinen testo, niin ei se siitä, mutta se mahdollisti mua kanssa, se antoi mulle itsevarmuutta, se antoi mulle sitä, että I can do this as well, kyllä. Ja just se fiiliksen paino sillä läpi, niin kuin leijona tyylisesti, että mutta kaikella hyvällä on kuulema aina hintansa. Ja se, siinä kohtaa, kun tulee se maksajan rooli, eli ruvetaan maksamaan niitä veroja siitä ansaitusta hyvästä, niin sehän ei ole ikinä kivaa. Silloinhan se naama kääntyy urin perin. Ja silloin siitä alkaa tulla näitä ihmisiä tosi paljon, että älä ikinä roinaa, älä ikinä tee niin, tai mä tein näin ja katon huomaa ihan rikki ja mä kuolen, bla bla bla. Mutta että siis ei voi ihan täysin sanoa negatiivisia asioita roinasta. Se ei ole totta. Hmm. Onko Allanilla sitten ollut kova hinta tässä hyödystä, mitä sä oot ottanut? Ei ole siis sillä tavalla kova hinta. Siis määrittele kova hinta. Meinasin delata, mutta siis Lähellä me ollaan kaikki oltu jossain vaiheessa kuitenkin. Niin. No, mutta siis tarkoitan, mulla on sydämen liikakasvu, johtuu kasvuhormonista. Eli mun lihas on liian paksu. Mikä taas aiheuttaa sitten, kun kammioon ei mahdu tarpeeksi paljon verta, niin pitää pumpata isommalla painolla. Ja sitä kautta sitten, kun on ollut tosi paljon isoa verenpainetta pitkäaikaisesti, niin mun aorta on hieman siitä, mistä se tyvi, mistä se lähtee sydämestä, niin se on hieman kasvanut. Eli siinä on ne. Ja tietysti eturauhasongelmat. Ja oot saa siitä. Mä en tiedä tuosta eturauhasongelmasta. Niin. No ehkä sinäkin kasvat siihen jossain vaiheessa. No niin, kun tämä menisi, missä iässä mun pitää olla? Mistä mä huomaan, että se alkaa olla ongelma? Tuleeko mä kusihätä koko ajan vai? Tulee kusihätä yleensä. Joudutko siis, siinä vaiheessa olisi jo huolestunut, että jos pitää 4 kertaa käydä vessassa yöllä. Parhaimmillaan oli sillä, että piti mennä tunnimmalle. Joo. 8 kertaa yöllä käyt vessassa. Siinä ei hirveästi tule nukutuksi. Ei vittu. Mutta tähänkin löytyy tietysti lääkkeitä ja sitten kun otetaan testosteroni alaspäin, niin se kyllä kompensoituu siitä. Okei, eikö se pystyy korjaantumaan sitten silleen vähän? Mä en lähtisi kyllä mitään leikkaamaan tuon lähempänä jölliin. Siinä voi sitten elämäntapa kärsiä aika kovasti sen jälkeen. Mutta onko siinä edelleen niin kuin hoitomuotona tuommoiseen niin kuin eturauhasvaivaan, niin onko se yleisesti aika yleinen se tamsulosiini, mikä on siinä? Joo, kyllä. Joo. Kyllä, lääkkeellä pystytään tosi hyvin niin kuin kontrolloimaan asiaa. Tietysti se, että ikämyöten tulee vanho liikkeellä, tulee any case, eturauhasongelmia. Niin, jep. Mutta se ei ole ehkä siis, se on kiusallinen, mutta se ei ole niin sanotusti itse, mä en mitenkään sanoisi, että se olisi vaarallinen. Mä en itse ainakaan ajattele sillä tavalla. Mutta se, niin kuin mitä itse on sanonut, niin kuin vaarallisia asioita on tuon sydämen kohdalla olevat vauriot. Mutta ne, jos vaakakuppiin laitetaan laajentunut aortta, se taitaa olla diagnoosi. Ja sitten toiseen vaakakuppiin laitetaan mun elämäni kilpaurheilijana ja kaikki mitä mä siitä sain. Niin kyllä se kilpaurheilijan elämä silti voittaa. Mä oon saanut toteuttaa itseäni ihmisenä sillä tavalla, että mä oon niin kuin mä oon elänyt niin kuin vähän niin kuin isommalla aspektilla, kun niin sanotusti voisi sanoa, että niin kuin se 8-4 normaali ihminen. Mä oon tarkoituksella elänyt vähän isommalla aspektilla. Ja mä oon nauttinut siitä aivan mielettömästi. Mulla on takaraivossani sellaisia hetkiä lukemattomia, mitä mä en sinne saisi, jos mä olisin elänyt terveellistä elämää. Ja mä en niistä kyllä luopuisi nytkään pois. Mä ymmärrän kyllä. Onko Tuomalla ollut paljon laskuja maksettavaa tuosta roinaamisesta? On. On jotain.
mutta tota, niin kyllä niin kuin kaikesta on selvitty sitten loppujen lopuksi. Joo. Mä oon aika hyvin vielä, niin kuin en ole joutunut makselemaan mitään sen suuremmin. Tietysti ne pienet jutut, miten kuuluu aina roinan käyttöön, mutta niin kuin, mä luulen, että se hinta, mikä mulla tulee olla, niin se tulee olla tuolla sydämen puolella. Mä veikkaan sitä. Että... Mutta sä oot aika nuori vielä. On. Sitä mä meinaankin, että ei ole vielä tullut laskupöytään, että mä vielä syön tätä buffettia ihan ilomieli. Niin, kyllä mä olin 30. Jos multa olisi kysynyt 35-vuotiaana joku, että onko roinasta mitään sivuvaikutuksia? Mä olisin huutanut kovaa ääntä. Ei ole muuta kuin vittu tuuttia hanuriin. Mutta sitten 36, tai olikohan mä 36 vai 37, niin silloin mä sairastuin sydänlihastulehdukseen ja siellä sitten löytyi kaiken näköistä kivaa. Joo, mä ajattelen, että toivottavasti niinku... ei niinku liian pitkään ainakaan jatkaisi tätä lajia. Niin, joku raja mä halusin kanssa vetää. Niinku... Se on aika veteen piirretty viiva, voin sanoa. Se on häilyvä. Se on hyvin häilyvä. Mä luulen, että mä roinaan loppuelämäni. Mä oon niin kuin itsekin huomannut itsessäni sen, että ne kerrat, kun oot ollut breikillä, niin se breikkikin on ollut niin vaikeaa. Mä voin sanoa, että se 2 vuotta, mitä mä suurin piirtein olin ilman mitään, niin se oli ehkä kaikkein haastavin elämänvaihe, kun katot jotain sun omia kondiskuvia, kun oot ollut roinat päällä ja vuosi 2018, niin itse oli silloin kans niinku tosi isossa ja kovassa tikissä, niin sit kun katso niitä kuvia ja videoita ja mitä treenas Anankikkaa ja kaikkea, niin oli silleen niin, että ai vittu, mulla on ikävä noita aikoja. Niin, se toi kuulostaa siltä, että siellä on pari vuotta plakkarissa. Se alkaa tulee sitten siinä vaiheessa, kun alkaa tulee ikä, että vitsi, kyllä oli ikävä niitä. Kyllä. Siitä on semmoinen kulta-aikaan muistot se, että siellä salilla. Kyllä minäkin silloin, kun mä olin niin, nuori. Kyllä, se on ehkä se 50 toisella puolella, sit kun ei enää edes niin oikeasti näytä miltään tai pysty tekemään mitään, niin sit sä oot niille junioreille siellä, kun ne penkkaa perse ilmassa, että vittu hei. Ottakaa nyt se 100 kiloa pois siitä ja perset penkkiin. Mutta mitä te olette mieltä tässä näin? Niin kun mun on pakko kysyä teiltä silleen, että kun on tullut vastaan näitäkin kavereita, jotka on oikein vanhan liiton tällaisia reenaajia ja kovin joulun nuorena roinaamaan. Ja tänä päivänäkin menee sitä roinaa, kun ukot alkaa olla 70 jo plakkarissa. Niin mitä te olette niin kun mieltä tästä? Niin kuin hyötysuhteesta siihen kaikkeen niin kuin treenaamiseen ja sun muuhun, kun ei kumminkaan enää pysty liikuttelemaan samalla lailla niitä rautoja välttämättä, mitä on niin kuin nuorempana. Tiedätkö mitä? Kun mä olin 20, mä treenasin sellaisen kaverin kanssa, ketä oli silloin 30. Mä sanoin sille, että miksi sä edes treenaat enää, kun sä oot ikäloppu paska? Eihän sulla edes kannata yrittää. Ei tässä saa mitään aikaiseksi, mene himas täällä. Pointti on siinä, että sä tunnet, ethän sä tunne itseäsi, tai niinku tunne itseäsi 70-vuotiaaksi. Mä oon nyt 40-vuotias, kyllä mä tunnen, että mä oon vanha, mutta en mä tunne siltikään, että mä oon niinku vanha. Kun mä oon 70-vuotias, mä oon ihan varma, että mä oon tuolla persepystystyömässä suhturaa hanuriin ja vähän aamun salille. Ja mä teen tätä asiaa niin kauan varmaan, kun elämä paistaa mun silmissä. Mä en usko, että mikään saa pysymään, että mä menisin tuonne salille. Tiedätkö? Vaikka lääkäri sanoo, vittu, kiskoo mua valkotakit, että älä nyt vittu mene sinne. Niin mä luulen, että mä raapisin vittu itteni sinne salille. Siis kyllä mäkin mietin, että sit kun mä lopettelen tätä massan kerryttämistä, mä pienennän itteni, mutta mä vähän bodaan sen sivulla ja sitten mä tekisin, niin kuin, tai sanotaan muotoilla näin, voimantuottojutut mä jätän pois täysin ja osan siitä bodaamisesta, niin mä vaihtaisin niin kuin enemmän toiminnallisiin treeneihin, vaikka että hakataan tai slam ballia, vähän hyppynaruja, askelkyykkyjä, jotain sprinttejä, 100 metrin uimisia. Tiedätkö, että treenaisi salitreenejä, lihaskuntoa, lihasmassaa, mutta sitten vähän toiminnallisiin juttuja kanssa, että pystyisi vetämään leukoja, vähän tiputtaa painoa ja pystyy niin kuin tehdä kaikkea tällaista asiaa, niin tämän kaltaisen liikuntaan mä haluaisin siirtyä. Mä luulen, että se on kaikista tärkein juttu myöskin sille, että sä pysyt toiminnallisena, kun susta tulee vanha ihminen.
Mulla on nyt jo. Penkkaaminen ei pidä sua niin kuin hyvässä ryhdissä, mutta se, että sä toimit ja teet ja touhuut, niin... Mulla on nyt jo tällä hetkellä, mulla on vähän ton tyyppisiä jotkut treenit välillä, ja välillä on jättäytynyt kokonaan niistä semmosista niin kuin massatreeneistä, isojen romujen liikuttamisesta, että on välillä hakenut sitä, että haluaa oikeasti, että saa joskus happeekin sun muuta, että tota niin. Et ja halus... Niin, sano vaan. Mulla meni itsellä 16-17 vuotta voimallis. Niin jos mä nyt pystyn tästä vaikka 16-17 vuotta podailemaan, niin se on ihan jees. Kyllä, kyllä. Joo, ja mäkin oon halunnut, mä oon sen takia tehnyt välillä, mä oon tehnyt semmosia enemmän aerobispainotteisia reenejä. Sen takia, että mä oon halunnut niin kuin säästää sitä kehoakin myös, koska mä oon huomannut, että mulla välillä lähtenyt toi voimantuotto niin kuin ihan lapasesta. Että se, niin kuin sit, kun se nousee se voima mulla, niin se nousee niin ääreisleveleihin, että siinä on mitään rajaa, että mä voin vaan iskeä malmin perään. Ja sitten siinä kohti alkaa jossain kohti, kun sä liikutat sitä rautaa, oli se joku vinopenkki tai joku, niin alkaa miettiä, kun alkaa vähän ottaa tuot rinnasta, niin kun, että alkaa tuntet repii tuolta kunnolla, niin alkaa miettiä se, että ei jumalauta, että nyt alkaa oikeasti romut olla jo sen verran isot, että koht niin kuin oikeasti repee joku tai jotain tapahtuu, niin sitten on pitänyt vähäksi aikaa stoppaa, niin kuin, että kuunnellut sitä omaa kehoa. Mitäs uskotte, kun ajatusmallina onko voimantuotto rajaton? Eli siinä kohtaa, kun ruvetaan treenaa, ruvetaan tekemään vaikka penkkimaksimia. Ja miten se teillä on mennyt? Eli kun te olette ruvenneet oikeasti hiertää sitä penkkimaksimia, onko teillä tullut jossain vaiheessa niin kuin tiedosta aina, että sä tiedät, että tässä on mun limitti. Mä en pääse tämän yli, vaan onko se ollut sellaista piikkien hakemista, eli on joutunut lopettaa sen voiman tekemisen sitten vaikka sen takia, että ei pysty kuurittamaan tai vittu loppuun rahaa tai mitä lieneekään. Ei mulla ollut ikinä mitään stoppia, niin kuin, että se voimatuotto olisi niin kuin rajattu, mutta koko ajan me ihmiset kehitytään, koko ajan maailman ennätyspainotkin menee eteenpäin. Ja tietysti elopaino, jos saat lisää elopainoa, massa liikuttaa massaa myöskin, niin kyllä se tietysti hidastuu ja se on varmaan se on niin kuin huipputaso, mutta kyllä mä uskon, että se niin kuin varmaan ikä alkaa laittaa hanttiin ehkä, niin kuin just ne paikat hajoilee. Kun mä oon niin nuori vielä tavallaan, ja mä oon vähän väärä tyyppi vastaan, että tuohon, en mä tiedä, ehkä mun pitäisi kysyä teiltä tota enemmänkin. Mutta ei mulla itselläni, niin mulla on ehkä jo tullut silleen, niin kuin just niin kuin kysyit, että onko ollut semmosia vaiheita, että jossain kohti on ollut, että joutunut jättää kuureen pois ja tolleen. Sillä hetkellä on saattanut välillä niin kuin justiin laskea, mutta mä oon jotenkin aina saanut ylläpidettyä ne voimat. Mutta mulla on jännä se, että esimerkiksi penkkipunnerussa on mulla siitä tosi erikoinen, että jos mä penkkiä jätän pois mun reeneistä, eli mä teen jotain muita rintaa painottavia reenejä, niin penkkipunnerus niin kuin tippuu aika nopeasti. Mutta sitten kun mä alan sitä hinkkaamaan, niin se myös nousee aika nopeasti taas sinne ylös. Että, että se, että kun mä otan kaikki niitä vanhoja tyylejä, millä mä oon nostattanut niitä tuloksia, niin ne kun mä otan käytäntöön, niin ne nousee aika nopeasti. En mä usko, että mä oon itse ainakaan mitään semmoista ääreislimittiä vielä saavuttanut tuossa penkkipunneruksessa. Että kyllä mitä mun faijapuolikin katsoi mun penkkaamista, kun on veteraanien Suomen mestari voimannoston puolella, niin mitä sekin on mut videoita kattonut ja tekniikkaa ja tälleen näin, niin silloin kun mä nostin sen 2.30 penkistä, niin se sanoi suoraan mulle, että kyllä sen 2.40kin otat, kun vähän reenatat sun penkkiä tuossa lisää. Ja sama maastaveto. Mutta sitten kuitenkin sä sanot 2.40, että jos puhutaan, että ei ole limittiä, eli sitten se on +3. Eli se on jossain, siis menäksä, että se, että jos sä vaan tekisit penkkiä, niin se nousis. Kyllä mä uskon siihen, että se voisi nousta, jos tekniikka katsottaisiin oikein vielä paremmaksi, mitä se nyt on. Ja pitäisi niinku siitä kehosta niinku enemmän, kun mä en hirveästi käy missään hierojilla ja mitään. Että mä pitäisin siitä oikeasti siitä niinku kehosta huolta. Niin kyllä mä uskon, että varmaan pääsisin ylös, kun alkaisi niinku hinkkaa. Mutta en mä sitten tiedä, mikä se mun limitti on sitten sit siinä penkissä. Että en mä ainakaan... Mutta sä oot kuitenkin sitä mieltä, että on limitti. Eli ei voi kehittyä äärettömästi. Mä uskon, että mulla on ainakin itsellä tietty limitti, että ei voi kehittyä äärettömästi. Mä sanon aikaraja. Se on aikaraja, niin. On se sun limitti. Mm.
Mulla oli kyllä ihan selvä limitti, eli mä löin itteni hyvin nopeasti siihen. Mun limitti oli 2,5. Eli se on sä tosi hyvänä sessiona, jossa teit niinku piikkauksen, niin sä pääsit niinku tosi lähelle sitä 2,5, ja se on silloin kaikki on onnistunut tosi hyvästi. Mutta se oli mun ehdoton limitti. Sinne, sen yli ei uskaltanut edes ajatella, eikä voinut kuvitella. En mäkään, jos mä mietin oikeasti 2,50, se on jo niin sairas niin kuin lukema, varsinkin puhutaan jollekin 110 kiloiselle kaverille versus siihen, että joku 140-150 kiloinen nostaa tuommoisia rautoja, niin saattaa olla kuin paperia sille niin kuin käytännössä. Niin kyllä mä sanon, että kyllä 2,50, että jos siitä lähtisi ylöspäin tekemään jotain penkkipunnerusta, kyllä mä uskon, että siinä alkaisi varmaan pikkuhiljaa oikeasti rikkoontua paikkoja. Niin kuin, että mutta jos ajatellaan, että mikä ei menisi rikki, ja koska me ruvetaan roinaa, me ruvetaan penkkaa, me tehdään sitä ajatuksella, meillä on voimantuotto alkaa. Mikä se lopettaa? Miksi meillä tulee limitti? Niin, no mulla on enemmän tulee jossain kohti. Nykyään mä oon huomannut, että pelko on pahin. Oikeasti se on kaikkein pahin voimailulajissa tai ylipäänsä podauksessa. Se on kaikkein pahin se pelko, jos lähdetään sitä voimaa hakemaan. Ja sä tiedostat, että sulla on voimaa. Mutta sitten sulla tulee se pelko tulee sieltä niin, että ei jumalauta, jos mä isken nyt tohon noin ton raudan vielä, vaikka mä tiedostan, että mä jaksan sen nostaa. Mutta vittu, jos mun repeekin joku tuolta. Niin mulla on nyt niinku välillä tuntuu, että jotenkin lamppu syttynyt tuonne päähän, niin kuin, että kannattaako? Onko toi sen arvosta? Mieti, jos sulla nyt menee paskaksi toi niinku rinta tuolta vaikka sivusta, niin vittu, sitten ei kyllä paljon rintaa väännetä vähän aikaa sun muuta. Et mulla on niinku... sun mielestä se on mentaliteettinen tekijä, se ei ole fyysinen tekijä. Mä sanoisin, että ainakin itteni kohdalla niinku mentaliteettinen joo, tekijä. Mä komppaan kanssa olla. Mähän penkkasin sen 220 kiloa ja mä tein sen kuukaudessa. Mä olin penkannut joskus vuosi sitten ennen 200. Ja Mike sanoi, että sä et ikinä voi nostaa 220, mä tein sen vittu kuukaudessa. Mä tein sen kuukaudessa. Edu näki musta potentiaali, niin Edu oli silleen, että se puhui vielä huonolla summe. Timo Kynteli, nyt sinä pystyt punnertamaan 250 kuudessa kuukaudessa. Se mä olin silleen, että okei, 250 kiloa. Se mä uskoin, mä tiedän Edu, sä oot oikeassa sun opeilla, sun valmennuksella, 6 kuukautta, mä uskon, että mä pystyn tehdä sen. Mutta pelko, mä ajattelin. Mä onnistun siinä, mutta mulla tulee hajon rinnat. Mulla tulee loukkaantuminen. Minä olen eriävässä asemassa. Mulla on eriävä mielipide. No. Joo. Mä oon sitä mieltä, että meillä jokaisella on fyysinen limitti. Okay. Me jokainen päästään paukuttaa isoja rautoja, mutta vaikka me henkisesti valmennuttais ja me uskottais, että me päästään sen yli, mikä se ikinä olisikaan se niin kuin teillä se pelko, niin fyysinen limitti tulee vastaan. Okei, sä oot ainut meistä, joka on päässyt sinne asti. Jossain vaiheessa niin. Kerta kaikkiaan se loppuu. Sinä et enää kehity. That's it. Sun maali tulee vastaan. Ja sä voit, se ei ole niin kuin marginaalinen niin kuin kilomäärä, mutta se voi ailahdella 5 kilon, 10 kilon sisällä. Mutta sä et pääse siitä tietystä kilomäärästä enää plus 30 kiloa ylöspäin. Näin minä uskon asian. No sulla on enemmän tietoa tuossa. Mä en todellakaan lähde väittelemään, että... Ei siis, mutta näin minä sen asiakkaan. Joo. Kyllä mä ymmärrän kyllä se raja varmaan sitten tulee. Ihan muutenhan, jos ajatellaan loogisesti, että jos niin kuin fyysistä limittiä ihmisessä ei olisi, penkkipunnerta ei ole maailma niin kuin väärällään, ja on niitä roinaavia ihmisiä, on lahjakkaita ihmisiä, niin nehän nostaisi 1,000 kiloa. Jossain vaiheessa se tulee se limitti vastaan. Oli se sitten 200, 250, 300 kiloa. Mutta jossain vaiheessa sen ihmisen, sen yksilön limitti tulee vastaan. Vaikka se työntäisi, vittu tiedätkö, niin kuin litra tavaraa hanurista sisään, niin se vaan tulee vastaan. Mikä on muuten tällä hetkellä raakapenkin ennätys? Se on tosi hurjaa. Siis silloin, kun mä joo, on oikeasti. No mäkin olen katsonut ihan järkyttäviä lukemia, niin mä en muistaisi. Mä menin ensimmäisiin kansainvälisiin kisoihin, Euroopan-mestaruuskisoihin. Mä nostin alle 90 kilon sarjassa. Ja silloin maailmanennätys oli 220 kiloa. Niin se taitaa nykyään olla joku 270 kiloa 90. Mitä vittu?
vittua, se on 3 niin. kertaa tehopaino. Se on kyllä aika brutaalia. Mä olin kerran, vitsi kun mä en muista mikä vuosi se oli, mutta tosiaan niin mä olin alle 90 nostamassa kilpaa maailmanmestaruuskisoissa. Mä nostin itse 220 kiloa ja tulin pronssille. Hopea otti 222 tai 225 kiloa. Voittaja otti 262,5 kiloa. Ei vittu. Olisiko yllätys, että se tulee Ukrainasta tai jostain itämaasta? Joo. Hei, tässä on muutama katsojakysymys. Meillä on aika tunti jo sisällä. Otetaanko 3 katsojakysymystä, mitä on laittanut? Alussa kun et tiennyt steroideista yhtikäs mitään, myykö jengi paskaa kamaa äijälle? Kyllä. Mä en huomannut ekasta kurssista mitään. Hei. Mä en saanut paskaa. Mä en saanut. Hei, kun kadulta ostetaan jotain, kukaan ei tiedä. Vaikka me laitetaan 3 pulloa vierekkäin ja tulee samasta kassista, niin kukaan ei osaa sanoa, että mitä tuossa ekassa on, mikä tuossa tokassa on, mikä tuossa kolmannessa. Se on ihan tuurin kauppa. Mulla oli ainakin ihan toimivaa, koska mun ekat setit, mitä mä vedin, niin mä räjähdin 5. viikossa. Joo, en mä sitä sano, että onko toimivaa, niin. Kukaan ei voi tulla sanomaan, että se itse kauppias, ketä on itse vetänyt siitä samasta pussista puuta tavaraa, mutta kun se ei tiedä, että onko niin kaikissa ampuilla se sama tavara ja yhtä paljon, ja onko vahvuus erilainen. Nimenomaan. Kadulta kun ostat, niin on aivan varma, että se on riskikauppaa. Joku sanoi, että tällaisena nuora miehen alkuna halusin kysyä, että mikä olisi neuvo, jonka olisitte antanut itsellenne 18-vuotiaalle omalle itsellenne? Ja jos sä nyt vois mennä antaa itsellesi ohjeet 18-vuotiaana, niin mitä sä sanoisit sille? Tämä on hyvä, koska me just vaihdotettiin roinasta ja päihteestä ja just tehtiin niistä, puhuttiin tästä. Mitä sä itse ohjeistaisit itsellesi? Me ollaan hölmölty, me ollaan kaikki paljon, me ollaan opittu kyllä omista hölmöistä myös. Mä sanoisin itselleni malttia. Pääset maaliin kyllä, mutta malttia. Toi on kyllä aika hyvä. Ja niin kuin on aika samoin linjoilla Allanin kanssa, koska kun alkaa miettiä, niin toi on oikeasti. Kun sä vedät setin päälle, höyry nousee, reeni kulkee, painot nousee, loukkaantumisriski kasvaa mielettömästi. Kaiken näköiset riskit kasvaa. Maltti. Sä pääset kyllä sinne, mihin sä oot menossa, mutta anna sille aikaa. Mä sanoisin näin, että Timo, älä tuhlaa aikaa. Sä tuut onnistumaan tuossa jutussa, mitä sä tuut tekemään. Sä tuut pääsee pitkälle. Älä tuhlaa aikaa kaiken maailman pitun bilettämisiä ja päihdekokemuksia sun muita, koska mulla oli aina ajatus, että mun täytyy kokea kaikki kerran. Ja... No, mutta se ei olekaan huono ajatus. Siis joo, mutta mä sanoisin näin, että ei ollut vörtti, Timo. Älä tuhlaa aikaa, unohda noi. Ja pysy... Niin, ja tee vaan, pysy, tee tuota sun juttu, sä tuut pääsee pidemmälle. Niin mä olisin päässyt pidemmälle aikaisemmin tavallaan. Ehkä mä olisin vaan sanonut, että, niin kuin, että ehkä mä puhun nyt niin kuin roinaamisesta, vaan mä mietin enemmän kuin bisneksestä ja itsensä kehittämisestä, ja tässä mä pääsyt tähän, niin mä varmaan sanoisin, että usko itseäsi, toi tulee onnistumaan, sä tulet onnistumaan, eli pistä vaan hanaa siihen. Niin kuin, tai sitten mä olisin sanonut, että en mä tiedä, sijoita johonkin bitcoiniin. Kyllä. Jos nyt tällä jotain miettii, mutta... Sitä tarvii ihan vitusti huonoja kokemuksia, jotta osaa arvostaa niitä hyviä kokemuksia. Kyllä. Niin ja jokainen elämäkokemus kumminkin opettaa. Se kasvattaa sua ihmisenä ja tekee susta just sen ihmisen, mikä sä oot tällä hetkellä. Että en mä tiedä, vaihtaisiks mä mun elämänkokemuksia, mitä mä oon kokenut elämässäni, yhtään mihinkään, koska jokainen on niistä ollut kumminkin opettavainen. Okei, seuraava kysymys. Joku sanoi, että neuvoja liian aikaisen siemensyöksyn hoitamiseen.
Ei, tuo ihan vittu oikea ongelma. Mitä vittu naurattaa? Kyllä me kaikki tiedetään, että on. Meillä on jossain vaiheessa kaikki ongelmat. Ei, sori, no, se vittu mä ammuin vahingossa. Varmaan lantiopohjan lihaksia kannattaa ainakin harjoittaa jonkun verran. Toi on kyllä paha. Täytyy siis sanoa, niin kuin, että silloin kun itse olen niin kuin moisesta vaivasta, olen ollut kiusaantunut, eli siis sillä tavalla, että jos mä nyt niin kuin tulisin tästä niin kuin liian nopeasti jonkun naisen kanssa, niin mä antaisin prepsit vaan niin kuin naiset, itse sä oot niin kiihottava, että sori, mä tulin tässä nyt, että otetaan hetki taukoa ja näin poispäin, jatketaan kohta. Mutta silloin, kun jos on ollut kiusallinen tilanne ja se on ollut itselleni niin kuin ongelma, että mä en pysty tyydyttämään naista, tämä on se varmaan se idea siinä, niin ehkä se on kuule sitten vaan niin kuin oikeasti sellainen huumorin kautta. Eli tuu kerran, räplää käsillä, suutele, heppi uuteen nousuun ja uudestaan. Uskon, että juniori, ketä kysyy. Tai on kyllä, joo. Tai aloittaa, että hoitaa aluksi, että naiset, kun nainen on hoidettu. No niin, nyt mä voin pitää 7 sekuntia tuossa sisällä. Ja... kyllä. Mutta sitten toinen tietenkin, että jos on sitten taas tällainen yhden kerran pania, niin se on tietenkin sitten se toinen, että varmaan sit kannattaa harjoittaa, että sitten on ehkä niissä lantiopohjan lihaksista jossain jotain. Miten niitä harjoitetaan? Onko se geissä kuuli sun hanuriin vai miten? Ei, vaan sä käytännössä jännität sun eturauhasta. Sä periaatteessa et purista sun pakaroita täyspuristukseen, vaan niin kuin se on, mä osaan selittää. Mä en tiedä miltä mä näytin, mutta mä itse vaan niin kuin hirveä, miten mä muuten hermotan allakin vaan alkoi hytkimään siitä, että miten sitä ei menevittu. Kaikki kuuntelijat alkoi heti niin kuin hypistä persettään sen, no niin, nyt mä tunnen sen. Siis paljon aikaa, että on niin kuin tarttunut. Mä kyllä fiilaan ketä kysyy ton kysymyksen, että pointtina siinä varmaan on se, että haluaa niin tyydyttää naisen. Mulla on miehekäs mies, alfa uros, eli kun sä lähdet minun kättelystä, niin vittu sä kuset kierroa ja kävelet haarat levällään. Mutta ehkä pikkasen, jos otat egosta takaspäin ja hoidat asian huumorilla, niin mä luulen, että se vie pitkälle. Mä luulen, että siinä voi olla myös se, että sä innostuu liikaa, tai tiedätkö, kun mä... nuorena siis mulla oli toi ongelma, kyllä. Mä muistan, vittu, ekan kerran, kun mä aloin harrastaa seksiä, niin mä laukin sen, kun mä pääsin pilluun. Mä olin laittomassa kortsuun päälle ja vittu siinä laukessa, tiedät sä. Mä sanoin, kyllä, vittu, kyllä, sori. Et mä luulen, että siinä, kun siinä on niin innoissaan siinä tilanteessa, niin en mä tiedä, ajattele vaikka sun isoäiti tai jotain. Kyllä se intosi hetkestä, kun laskee, tiedät sä. Mutta pointtina asiana on hyvin, niin kuin siis, nyt kun on itse niin kuin vähän vanhempi, eikä ole enää sitten siinä junioriässä, ketä niin kuin näkisi tällaisesta vaivaa, mutta tilannehan on hyvin luonnollinen. Asiassa voidaan vähän hengitellä, rauhoitella, halata, jigailla homma uudestaan ja jatkaa siitä. Ei kannata lähteä pankoamaan, että mä nyt mokasin jotain. Ota ihan iisisti hengitä välillä ja hymyillä. Kyllä. Niin se on jo saalistettu, ei se enää lähes juokse karkuun. Nimenomaan, kaato on jo tehty. Niin, nyt ihan rauhassa vaan. Mutta joo, kyllä mä ymmärrän kyllä epävarmuuden tällaisessa tilanteessa. Joo. No itse asiassa noita on ollut itse hyviä kysymyksiä, noista ei välttämättä hirveästi ihmiset puhu ja tälleen, ja kaikki niitä on kumminkin jonkin verran kokenut. Odotaanko vielä muutama? Sheivaatteko persekarvoja? Kyllä, ja hygienisyystä. Mä oon tosi karvainen. Niin karvainen äijä, et en. Siis mä oon niin karvainen, mun on pakko. Mulla on sama, mulla on pakko. Siis siellä kerran pastille menemään muuten. Sama. Ja siis se pöntölistuminen, kun sä rupeat pyyhkiä oikeasti sitä, niin vittu jää sinne saatana semmoisiin hiukkasiin vittu ympäri. Miten? Sun peskää itsenä, hyvät ihmiset. Meillä ei ole Brasiliassa olisi käsisuihkuu vessa, mutta omaksun niin paljon karvoja, että jos pitäisin itseni, niin kuin sanotaanko edes jokseenkin posliinina, niin mä joutuisin käyttämään siihen niin paljon eforttia ja vaivaa, että en tee niin. Hei, joku kysyy, että miten lähtisi kiristämään vatsanahkaa? Eikö joku laihtunut paljon, sillä on jäänyt nahka roikkuu? Tietääkö te toimivia kikkoa? Onko teillä kummakaan mitään faktatietoa? Ei tuohon mulle aina mitään sellaista.
Mulla on yksi kaveri, ketä pudotti, se oli aika runsas kokoinen ja pudotti tosiaan painoa tosi paljon. Ja se nahka tosiaan jäi siihen, se, vaikka se maha oli hävinnyt, niin se nahka niin kuin jäi siihen, mutta se kävi sitten leikkauksessa, että siltä leikattiin. Niin mä oon ymmärtänyt, että leikkauksella noin yleensä hoidetaan noin niin kuin aika pitkälti, mitä mäkin mut tiedän se, jotain. Se oli kyllä niin kuin aika massiivinen sitten, että se ei ollut ihan sellainen pikkuinen. Joo. Joku kysyy, että miten jaksat naisystäväsi enemmän kuin 2 päivää? No ei se kuulosta, että se on ihan oikea nainen siinä vaiheessa. Ei välttämättä ole se oikea sulle. Tai no niin, se on vähän kuulostaa vähän pahalle. Niin, no, enpä mä lähde ehkä sanoa. Okei. Okay. Jos sulla on 2 päivän päästä nokat vastakkain ja koko ajan tuntuu siltä, että on vääntöä, niin kyllä se elämä voi olla helpompaakin. Mm-hmm. Toi on vähän ihmiset tuppa jäämään vähän huonoihin suhteisiin, että me ei sitten... Minä en lähde tähän kohtaan sanoa tuohon yhtään mitään. Okei, okay, sitten viikon kysymys. Suomi rappibiisei tai rappiartisteja kuunteletteko? Kyllä mä kuuntelen ainakin. Mitä? Kyllä mä jonkun verran kuuntelen, joo, mutta lähinnä radioa. Mulla on siitä ihan hyvässä positiossa olen, että mulla siskonpoika räppää. Ja se on sen artistinimi on Myytti, käykää tsiikaamassa. Niin Myytti. Se tekee sellaista musiikkia, mikä kolisee itselläni. Ja varsinkin kun nyt on kyseessä siskonpoika, mä tiedän sitten suurin piirtein aina sanojen merkityksen, niin osaa olla vähän sille eri lailla avoimen mielen niillä lyrikoilla. Joo. Mm. Jos mä kuuntelen ihan niin kuin, no, mun lemppareet on varmaan niin kuin, siikki on tietenkin, mistä mä tykkään. JVG tulee kuunneltua kyllä aika paljon vähän sitä vanhempaa JVGtä. Ja kyllä niitä on totta kai Elastista, Fintelligenssiä, kaikkea näitä vähän vanhempaa tuotantoa. Niin mitä teillä on luureissa, kun te menette tekemään lihaskuntoharjoitetta? Aika lailla metalli. Mulla soi ihan laidasta laita. Mulla saattaa soida oikeasti... Saattaa soida välillä just vaikka gospeliikin mun niin kuin kuulokkeesta. Et mulla ei ole silleen, mä oon niin kaikki ruoka. Eikö sulla mene setti siitä sekaisin? Ei, kun mä oon niin kaikki ruokainen musiikille. Mä rakastan, siis musiikki on mun elämän ruoka. Mä rakastan musiikkia niin paljon. Mä kuuntelen ihan laidasta laitaa musiikkia. Mutta eikö sen pidä olla kuitenkin sellaista, tiedätkö, niin kuin tekevää musiikkia? Että okei, mä en nyt osaa käsittää, minkälaista gospelia sieltä nyt saattaisi tulla, mutta jos sä oot menossa tekemään heavy tiputtavaa, vaikka hakis. Ja sieltä alkaa dingeli dongeli dingeli. Kyllä sellaisessa lähtee joku Nirvana tai joku oikeasti DMX tai joku niin kuin soimaan oikeasti sellainen kunnon lesobiisi. NYE tai jotain niin kuin oikeasti niin kuin silloin lähtee itsellään, mutta sitten jos mä muuten vaan reenaan, että mulla ei ole mitään niin kuin ykkössuorituksia tälleen, niin silloin mulla on sellainen oma lista, mistä tulee miksinä niin kuin käytännössä, niin mitä mä oon kuunnellut vaikka viikon aikana, niin, niin sitten tulee semmoinen YouTube-lu aina, se oma mixin, niin mä saatan sitten sitä kuunnella. Linkin Park toimii aina, eikö niin? Se on kova. Mä tuun tosi helluntai-uskonnollisesta perheestä. Eli meillä ei saa kuunnella mitään heavy-musiikkia tai mitään paholaisen saatanan musiikkia tai mitään. Mä kuulin ensimmäistä kertaa ACDC:tä salilla 16-vuotiaana. Mä menin punttisalina. Mä kuulin ja mä olin, mitä vittu tää on? Miltä se kuulosti? Pyöreänä, what the fuck? Ja se oli ACDC:n Stiff Upper Lip -biisi, minkä mä kuulin siinä. Mä en ole ikinä kuullut tästä, mikä vittu tähän, mun on pakko saada kuulla. Sitten mä menin sinne, siellä oli siihen aikaan sellainen CD-soitin, missä oli niinku CD:n saa laittaa sen sisään. Sitten mä otin sen painon, sen klikkasin ulos ja siinä luki ACDC ja mä olin, mitä vittu, tämän mä otan. Mä oon siitä asti kuunnellut ACDC:tä aina mun treenillä. Se on ainoastaan mulla soi ACDC. Aina se sama levy on edelleen mukana. Nimenomaan kyllä. Vähän kulahtuneena jo. Se on 25 vuotta mennyt. Itse tulee laulettuakin niin paljon, että kun tuolla ovella, missä mä oon hommissa, niin siellä tulee, niin kun siellä on karaoke SM3 vetää
hostaa karaokeeni. En mä sitä seinätä vienyt sieltä kuitenkaan. Tämä kuulosti vaan, että tämän mä otan. No niin. Tämä nyt sanoo meille tässä, että ei se ottanut sitä, se kumminkin ottaa. Se ei ole sitten se nyt tässä. Tämän puhelun jälkeen alla valittaa WhatsAppin, että kuvaa sitten seinään. Ai helvetti. Mä kuolen tähän. Ootte sitten harrastanut mitään muuta urheilua kuin punttia? No se oli itsestään kysymyksenä myöskin. Niin mä ajattelin, että meinasit kysyykö mä tuon, mutta sitten sä kysyit sen, niin okei, otetaan se nyt tähän vielä. Mä oon laidaslaitaan harrastanut kyllä kaiken näköistä lajia, jalkapalloa ja kaikkea, mutta niin kuin telinevoimistelu on ehkä ollut semmoinen meikäläisen, semmoinen kaikkein merkittävin, mikä oli. Ajaa. Mitä harrasti? Mä en ole ikinä sen nauraa siellä. Mä en pääse yli tästä. Mä en ole ikinä digannut joukkueen urheilusta. Kaikki joukkueen lajit ja kaikki sellainen. Siis mä oon aina ollut yksilösuorittaja. Mulla on vähän toinen sama. Mä en oikein joukkue. Telinevoimistelussa meillä oli niin hyvä joukkue, joiden kanssa tuli kaikki, jonka meitä tuli 4 jätkää, me tultiin tosi hyvin toimeen. Mutta niin normaalisti mä oon itse kanssa semmoinen, että mä niin jalkapallo oli kanssa, kun pelas, niin ai jumalaut, kun mä sain sen jalkapallon itselle, niin mä olin sen, minä teen sen maalin, ette tee. No niin, nimenomaan kyllä. Mulla itsellä mä tuun niin nyrkkeilijätaustaa, niin se oli aina sellainen, että jos sä jotain saat aikaiseksi, niin kyllä sä sitten joko sait turpaa tai sitten sait annettua turpaa, niin voit katsoa peiliä ja sanoa, mä, minä. Tuon takia mä muuten arvostan myös nyrkkeilyä, tai siis kamppailulajeja, kun ottaa fightin, niin siellä ei ole ketään muuta siellä sun kehässä. Sä oot siellä yksin, ja sä joko voitat tai häviit. Se ei ole mikään, niin kuin, tiedätkö, se on niin 50-50. Se on tosi brutaali mun mielestä. Se on henkisesti brutaali mesta. Se silloin, ei siis parissa, kun sä meet harjoitusottelu ottaa jonkun kanssa, vaan kun sä meet ottaa ottelun, ja se kello lyö, ja sä tiedät, että kun sä meet tonne kehään ja siellä se kello lyö, niin sä oot ihan pitun yksin. Se on brutaali, henkisesti brutaali, koska silloin sun on taisteltava tai pakene. Kyllä. Mä olin tosi just, tein semmoisen 77 päivän live-lähetyksen ja siinä mun pitää tehdä kaikennäköisiä tyhmiä haasteita. Ja mulla on täällä sitten semmoinen ihan ammattilaisnyrkkeilijä. Tämä ei ole ammattilainen, mutta siis se on työskennellyt 25 vuotta nyrkkeilyn kanssa ja opettaa nyrkkeilyä, se on tosi kuuluisa. Ja se on semmoinen 190 senttiä pitkä, yhtä lihaksikas, tiedätkö minä, kun on semmoinen gorilla oikein, joka oikeasti saa lyödä. Mä en ottaa sen kanssa semmoisen näyttelyottelun, hyväntekeväisyysottelun, jos me kerättiin rahaa hyväntekeväisyyteen. No. Ja se fiilis, ei vittu. Tiedätkö? Ja meillä ei se ollut kunnon kehää, meillä oli vähän patio levitetty, se sanoi 3 metriä x 3 metriä, älä poistu tästä patiolta, tiedätkö? Ja sitten se tulee se äijä, joka on isompi kuin sä, ja mä tiedän, että mulla ei ole mitään mahdollisuutta. Me ollaan saman painoisiinkin, tuolla on isompi, pidempi, vahva, niin kuin yhtä vahva. Mä en osaa lyödä, se osaa lyödä. Mitään mahdollisuutta. Nyt sun täytyy vaan niin kuin stand your ground, ota vastaan, tuosta 1000 ihmiset katsoo livessä sua. Sä et voi vittu luikkiä karkuun. Sun on nyt, siellä tulee leijona sun päällä, sun on vittu otettava se vastaan. Se oli ihan hirveä fiilis. Vittu, mulla oli hyvä olo, kun mä vaalisin, että mä otin ihan kunnon pataa, tiedätkö, nenä, vino ja kaikkea. Sitten sanoin siinä vikaserässä, että me sovittiin, että mä sanoin sille aluksi, että tämä ei saa kestä 10 sekuntia, koska sitten me ei kerta kerästä rahaa. Että sun pitää hakkaa mut kovaa ja täysin, mutta anna sen ajan mennä eteenpäin vähän sen, me kertaan hakea sitä fiilistä. Niin sitten sanoin, että okei, ekan erän ajan, niin mä en anna sulle kuin 2 lyöntiä silleen kovaa. Että muuten vaikka pari kertaa se löi mua silleen, että me niinku napahti. Sitten sanoin, että okaa erä varten, nyt mä annan sulle taas muutama enemmän. Sitten se meni ihan hyvin. Sitten sanoin, että nyt on 3 erää, nyt meillä on 4 minuuttia alla filmausta, joten nyt mä annan tulla, eikö niin? Mä sanoin, ok, nyt se tulee, tiedätkö? Se oli niin paska fiilis, tiedätkö? Kun mä näin sen ilmeessä, kun se muuttui. Se oli, että se oli sellainen, mä katsoin vaan, että voi vittu. Mutta kela on mentaalisesti. Jep. Oliko sulla hetkeäkään siinä, kun sä olit siinä ottelussa, että tuliko sulla sellainen itkuputkuraivari? Teekö se sellainen, että Kyllä mä yritin. Kyllä mä pari kertaa sainkin lyötyä sitä jotenkin, tiedät sen vähän sen. Ja siinä oli pari kertaa, mä väistin, tiedät sen lyönnin, kaikki se, wow, se väisti, tiedät sen. Ja yritin lyödä vähän takaisin. Et kyllä mä sain muutaman sekunnin, ne oli semmoisia tähtihetkiä mulla. Ja mä muistin, ei, kun
Mä tarkoitan ehkä enemmän sellaista... Ai meinaatko sinä, että sä oot adrenalin, sä oot siinä kolossa, sä oot siinä taistelutilassa? Se on ehkä se sellainen mentaliteetti, se sellainen tila, että joo, sä oletat, sä ajattelet, että mua sattuu ihan vitusti koko aika, mua sattuu ja sä et pääse karkuun, toi jätkä satuttaa sua ja sun tulee sellainen olotila, että vittu mä tapaan. Mä, se on ihan sama, että lyöksä mua vittu työntääksä puukon mun perseeseen, mutta mä vittu syön toni. Mä vaan niin kauan lyön tota ihmistä, kun se lakkaa olemasta. Kuulostaa ihan muulta, kun sä kerrot tota juttu. No, mutta kun mulla mentaliteetti, mikä kehässä niin kuin voi tulla, tai siinä tilanteessa, niin itselläni toi, niin kuin toi äsken, minkä mä kuvailin, se tilanne, se ei tule helposti, mutta se tulee. Mutta se on sellainen mentaliteetti, sellainen henkinen tila, mitä sä voit myös niin kuin käyttää, soveltaa muuhun elämään. Eli silloin, kun sä oot niin kuin ihan sairaan kovassa paineessa ja sua niin kuin puristetaan niin kuin joka puolelta, tiedät, se tuntuu, että sun henkilökohtaisessa elämässä asiat on ihan päin vittua. Ja sit sut lähtee, no vittu lähtee taloalta, lähtee vittu parisuhde lähtee alta, lähtee... pankkitililtä rahat, ja sua puristetaan niin kuin joka suunnasta niin paljon, tuntuu, että sä et saa aina happea. Niin se hetki on se, niin kuin se just se mentaalinen tila, että sä niin kuin, vitut, minä tulen, ja mä oikeasti mä kukoistan, kun mä saan pienen tilaisuuden, mä kukoistan, mä tuun näyttää teille, mä oon voittaja. Se on niin kuin se, mitä mä itse sain niin kuin siitä tilanteesta, kun mä olin tollaisessa. Mä otin turpaan, ei ole kyse siitä, mutta se on se, se kiukku, tiedätkö, se itkupotkuraivari, että mä lyön tota ihmistä niin kauan, kun tää erä loppuu. Se on ihan yksi ainoa tavoite, että se kun loppuu, mä tapan ton tohon niin kauan. Siis mä tiedän, koska mulla tapahtui toi, mä voin jopa näyttää pätkänkin jossain vaiheessa, missä tapahtui, jos mä löydän se ottelu vielä. Mä löin, se on se vika erä, se löi mua ihan täysin, mutta se löi mua kovaa naamaa, ja mä pyöränin niin kuin yli 90 astetta. Ja se, mitä mä tein, mä käännyin vaan takaisin ja laitan niinku takaisin, antaa tulla vaan, että se oli kova täällä, ja mä vaan niinku ei mitään, niinku että mä vaan niinku mä pysyn tässä, lyö mua vaan, niin mä liikun tässä, mun jalat pysyy tässä, tiedätkö, koska mä tiesin, että mä en pysty voittamaan sitä, mulla ei ollut missään vaiheessa semmoista ajattelua, että mulla on chanssiä, mä tiesin, että tää on niinku 1000% varmuudella turpareissu, että jos se kompasto lyö päänsä, niin se on se ainut chanssi mulla tässä, niinku mä tunsin sen heti, koska se ylivoima oli niin moottoripyörä vastaan mua pyörät, et sä voi voittaa sitä. Mutta tämä kasvattaa henkisesti, koska kyllä, normaalisti, kyllä. Normaali, sanotaan nyt niin sanottu tällainen Matti Meikälän normaali, ketä on ihan yksi Matti meistä, se ei ikinä joudu tappeluun. Se ei ikinä välttämättä tule sellaiseen tilanteeseen niin kuin elämässään, että se työnnetään nurkkaan. Ja se joutuu kaivaan ne kynnet esiin. Ja se joutuu tavallaan niin kuin elää sen, löytää itsestänsä sen taistele ja selviydy puolen. Se on oikeasti sellainen aha-elämys. Allan voi kertoa tämän tarinan ehkä paremmin, kun muistan vaan, kun ihmiset tietää sen, että Allanilla on ollut vähän erilaisempi nuoruus. Ja Mika Nyyssilä kertoi mulle tarinan vaan, että se oli jossain Fitness Expo vessassa pesemässä käsiä, ja Allan Jokinen oli ollut siellä vessassa kanssa, ja sitten Allanilla oli sellainen puhelin, ja sitten Allan oli vaan vastannut sen Allan. Ja sitten siellä oli hirveän hysteeristä naisen huutoa tai hirveät huutoa vaan kuuluu. Ja Mika kuulee sen huudoksen, pesee käsiänsä siinä. Ja sitten Allan oli vaan ollut silleen, okei, oot ihan rauhassa nyt, hengitä, no niin. Eli ketä on puukotettu? kylmän rauhallisesti. Niin kuin, Mika oli vaan silleen, okei, mä oonkin pessyt mun kädet tästä pois. Ja oli lähtenyt. Cool. Asioita vuosien takaa, joo. Mutta se on, tiedätkö, se on tosi hyvä itsessäni, mä vaikka nyt niin kuin sanon, että itsessäni on hyvä piirre, mä en keuli, mutta mä osaan ottaa asiat, vaikka se olisi isokin asia, mä voin ottaa sen naaman perusulkavilla. Että niin kuin, okei, mun faija kuoli. Okei. Mitäs me nyt sitten lähdetään selvittämään tätä asiaa? Otetaanko ne monoset tuohon nyt sitten, että näin poispäin. Mulla löytyy sellainen niin kuin
Joo. Mm-hmm. Toki se tunnekuohuhan on olemassa, on, mutta se, on. Se ei ole siihen, siihen hetkeen tarkoitettu. Niin sä, just on. Sä pystyt pitämään sen, säästää sen hetken ja sä mietit, toi on hyvin esimerkiksi stressinhallinnassa tai jos tulee tapaturma, joku tippuu ja lyö päänsä, niin ihmiset juoksee ja hätäilee. Ne hätäilijät, ne ei pysty auttamaan sitä ihmistä, vaan se, niin. Sun pitää aluksi vaan, okei, okay, se tippui, kato ympärilles, okei. Okay. Tutki, että jos sä menet heti ravistelemaan sitä, niin sä voit vaan aiheuttaa pahoja asioita. No joo, aina kun tapahtuu joku tilanne, niin on mieluummin pari sekunnin myöhässä ja tietoisampi siitä tapahtumasta, kuin sekunnin ajoissa ihan niin kuin putkinäylä vaan mennyt siihen tilanteeseen huomaamatta se koko kuvaa tavallaan. Toki ihmisessäkin saattaa olla se tietysti se triggeri, että mikä se on, että mikä sen sitten, kuinka herkästi laukaisee sen oma guard-tilan. Mutta itselleni ei ole niin kuin sellaisia tullut, että mulla on ollut elämässäni, niin kuin mun siskon poika kuoli tuossa aika lailla tasan vuosi sitten, vähän melkein vuosi sitten, niin se oli tilanne, mihin suhtauduin, menin kävelin sisälle, otin, koko kämppä oli täysin hysteerinen. Menin kämppään sisälle, otin täysin komennon, kerron kaikille, mitä pitää tehdä, miten pitää toimia, kytät, monoset, kaikki. Ja se totta kai se tunne kuohu oli mun sisällä. Mä olin siis mun niin kuin takaraivos oli vaan lukko, mikä oli klaps niin kuin kiinni. Ja mä hoidin sen kaikki tiedätkö, silleen, niin kuin pitääkin, koska kukaan ei hoitanut mitään. Kaikki piti saada järjestyä asioissa. Ja kun aset oli hoidettu, kaikki muut oli lähtenyt, ovi napsahti kiinni, niin silloinhan multa lukko niin kuin lähti pois päältä. Mutta mä pystyn ottaa sen tilanteen, oli se melkein mikä tahansa. Ei ole sellaista triggeriä tullut vielä, että mikä olisi niin kuin oh my god. Mutta kyllä varmasti mullakin sellainen on. Joo. Saanko mä kysyä, minkä ikänä hän oli, kun kuoli? 19. Niin, vaan sain käsityksen, että se on aika nuori. Joo, joo. Voi oli vitsi, kyllä se on. Dramaattinen. Se on, mulla on elämässäni tapahtunut niin kuin sellaisia asioita, mitkä on saanut mut kääntymään sisältä nurin perin. Niin niitä on ollut 2 tai 3. Ja ne on ollut sellaisia niin kuin tilanteita, mihin on aina liittynyt kuolema. Joo. Onko Tuomolla kanssa ollut vähän tämmöinen? On, ja tässä lähti itse asiassa viime yönä lähti, faija soitti just puheluun mulle tuossa täällä, niin lähti iso eno tuossa noin nukku pois. Mutta ei ollut silleen mulla mikään semmoinen niin sydän tärkeä, että kyllä itsekin mitä. Nyt kun otettiin aihe esille, niin mä en ehtinyt Anaan tutustua näin, eli mä en ehtinyt sen kanssa öpistä ja näin, mutta useasti oltiin henkilön kanssa niin kuin Messengerillä yhteyksissä ja höpistiin treeniasioita lähinnä ja ehkä vähän jotain roinen juttuja, mutta siis näin jälkeenpäin meillä oli puhetta yhteistreenistä, mutta se ei ikinä tapahtunut. Aina siitä tulee tietysti sellainen olo, että kun se toinen on pois, että olisi pitänyt. Mm-hmm. Niin se on niin kuin, mä yritän hirveän paljon nykyään niin kuin tehdä sellaisia asioita päinvastaisesti, että ei tulisi sellaista fiilistä, niin kuin, että olisi pitänyt. Mulla oli tosi paljon samanlaisia ajatuksia esimerkiksi siskon pojan kanssa, että olisi pitänyt. Niin nämä on niin kuin sellaisia asioita, mitkä. Eli jos on niinku sellaisia juttuja, mitkä niinku, ne voi tuntua ihan vitun mitättömältä, niin kuin joku kimppatreeni, ei ole mikään iso juttu. Mutta sitten kun se toinen ihminen lähteekin veke siitä, niin sitten se on ihan mieletön asia. Tiedätkö, kun Anna lähti, niin mä katsoin, mä tehtiin kimppareen, niin mä tehtiin se videolle. Ja tosi hieno video tehtiin, se on tosi siisti se treenivideo. Mulla oli videokuvaajalle tälleen, että ihan ulkoistiin sen homman. Niin mä katsoin sen video just sen jälkeen, kun Anna oli lähtenyt. Ja siitä tuli semmoisia niin kylmiä väreitä, tiedätkö, sellaisia hirveän vahvoja muistoja. Niin kun mä muistan, kun mä oksentelin siellä, mä muistan, alkoi tuli semmoinen oksennuksen makkukin suuhun, ja mä niin alkoin hymyilemään sitä tilannetta. Ja en mä tiedä, tuli heti semmoinen niin hyvä fiilis siitä tavallaan siitä videosta, siitä muistosta. Et mulla oli se, että mä ajattelin, että voi vitsi, kun se lähti. Tietenkin se on harmi, kun se lähti, mutta mä niin yritin senkin tavallaan käännyttää positiiviseksi, että hei, no, oli täällä, mä tunsin tällaisen tyypin, nyt se ei enää ole täällä, mutta tota. Mutta se on hassu, se oli siis, itsehän mä henkilökohtaisesti tuntenut sitä, mutta se oli niin karismaattinen tyyppi, että mulla tuli surullinen fiilis, kun se lähti. Jep. Että siitäkin mä sanoin justiin, mä juttelin yhden kaverin kanssa tuossa noin, että
some antoi meistäkin niin kuin ystävinä olettaa muuta, mitä me oikeasti syvällisesti oltiin frendeinä. Siis Anaha oli mulle tosi tärkeä ystävä. Se, mitä some taas niin kuin näytti, että kuinka läheisiä me oltiin, niin me oltiin kyllä Anankaan välillä vielä läheisempiä. Että niin kuin, että se oli mulle tosi niin kuin merkittävä ja tärkeä ihminen. Että on tosi paljon semmoisia hyviä muistoja ja on sellaisiakin hetkiä, niin kuin, että harmittaa tietyllä tavalla, että jumalauta, kun tässä tilanteessa ei ollut kamerat päällä, että kun tän olisi saanut niin kuin tehtyä tubejutuksia. Ja niin hauskoikin juttuja meillä, että ja meillähän, me otettiin Anankaa aika montakin kertaa yhteen ja ihan huolella niin kuin oikeasti siis silleen, niin, että me joudin yhdessä kohtaa sitten sanoa Analle, että jumalauta, kun me ollaan kaksi tällaista saatanan karhua, mitkä oikeasti suuttuu toisille ihan helvetin herkästi. Voitaisiko opetella siihen niin, että jos jompikumpi kimpautuu toiselle, niin ottaa vähän happea ja vaikka pyytää anteeksi tai tällainen, mutta se, että me ruvetaan niin kuin heittämään vaan vettä myllyyn, niin siinä on mitään järkeä. Kun me kummatkin ollaan saman tien ollaan silleen, että tekisi mieli lyödä toista päähän tai jotain, niin kuin tällainen niin kuin fiilis. Että minkä takia me ei vaan voida keskustella sitä asiaa saman tien läpi, olla silleen, että sori, että nyt meni vähän hermot ja tälleen näin. Ja sitten me alettiin tekemään, ja sitten Ana oli vaan, kun mä sanoin sille tollaisena, että ei vittu. Vittu, sä oot kyllä hyvä, kun sä ymmärrät, saatana. Sä ymmärrät, vittu. Mutta hei, tiedätkö mitä? Parisuhteetkin toimii, jos tuolla saa olla. Mä olin just samassa parisuhteesta. Toista huomaa, joko parisuhde toimii tai kaverisuhde toimii. Sä et tiedä, kuinka hyvä kaveri sulla on, ennen kuin paska on lentänyt tuulettimeen. Ennen kuin te olette asettautunut vastakkain, mies vastaan. Ja te pystytte siitä silti kääntyy niin kuin vierekkään samaan suuntaan. Niin kuin, että se, että pääset niin konfliktin yli, niin saa näitä merkit, että okei, että te pääsitte tuon yli teidän suhde ja ystävyyssuhde ja tykkäätte toisista ihmisenä niin parisuhteessa tai kaverisuhteessa, että toikaan ei ollut konfliktina niin iso, että se niinku rikkoisi. Että se aina kertoo vähän sen statuksen, että no kuinka vahva se suhde on, että sä et tavallaan sitä tiedä, kun on paskaleen. Ja Ana ei ollut, Ana niinku kirjaimellisesti mä en pitänyt Anaa niinku ystävänä, vaan Ana oli mulle kuin niinku iso veli. Että se oli oikeasti, jos se kuuli, että mulla oli joku tilanne päällä, niin se otti oikein, se otti sellaisen kunnon isoveljen aseman ja yritti puhua mulle järkeä. Ja et some välillä antoi niin kun olettaa Anastakin tiettyjä asioita, että Ana olisi jotenkin vähän hölmö, mutta se oli tosi paljon fiksujakin juttuja. Että kun mä olin tosi pohjalla semmoisina hetkinä, että mä olin lähes bilettää ja tekemässä tyhmiä päätöksiä ja kaikkea, niin se oli vaan mulle silleen, että kannattaako? Kannattaako? Se aina niin kuin osasi puhua mulle niin kuin järkeä, että se oli sellainen järjen ääni tietyissä tilanteissa. Mä oon tosi kiitollinen siitä myös. Anna kertoi mulle paljon siitä sen nuoruuden päihdekäytössä kanssa. Niin kuin. Joo. Mutta se on mielestäni rikkaus, että siitä on jäänyt videomateriaalia tosi paljon. Ja se, niin kuin, tiedätkö, että se on tosi makea, että niin kuin, tiedätkö, hänelläkin on videoita tuolla tuubissa ja näin puhutaan, niin se on edelleen siellä näkyvissä, vaikka se ei ole enää tekstää maan päällä. Se on ihan mieletön rikkaus. Se eikö on. Sekin, niin meistä jää jälki. Niin jää. Mutta en mä Anan videoita just katoin, oliko se tänä aamuna katoin jotain Anan videoon. En mä pystynyt katsoa sitä niin kuin sen treenivideon. Mua niin kuin alkoi, mä jotenkin prosessoin sitä vieläkin sitä sen kuolemaan. Niin mä niin kuin mennä siellä alkaa itkeä. Mulla oli pakko niin kuin keskeyttää se, että se ikävä niin kuin sitä ystävää kohtaa on niin kuin niin järkyttävä, että sitä ei ymmärrä. Niin kuin esimerkiksi mä löysin nyt Analt saadun voimannostovyö, minkä mä otin nyt mun viime reenivideolle esille, minkä Ana oli kisikseltä saanut, ja sitten siellä lukee Anan nimet, ja sitten mä oon laittanut oman niin kuin te möykkynimen siihen niin, ja mä muistan vielä, kun se antoi mulle se vyö. Saman tien, kun mä löysin se vyö mun kellarista, mitä mä olin etsinyt pitkään, kun mun oma vyö oli mennyt jo sököksi, niin kun se oli ihan identtinen mun oman vyön kanssa, niin mä yritin etsimään löytämistä. Sitten kun mä löysin sen, ja mä pakkasin sen sinne salikassiin, niin multa niinku pääsi itkuun. Mulla tuli kaikki niinku se hetki, kun se antoi mulle sen vyö ja kaikkea. Sitten mä vaan ääneen tokasin, kun mä olin yksikseen himassa. Mulla oli, vittu sä et tajua oikeasti, kuinka ikävä mulla on niinku sua. Mutta sä oot vielä niin rikki, tiedätkö, siitä siis se, hänen menettämisestään. Niin sen takia mä luulen, että sä et niinku halua nähdä häntä, että se tulee niinku liian iso tunnereaktio. Mutta kelaa sitä hetkeä sitten, kun menee aikaa ja muutenhan sulle jää pelkät muistot. Sitten kun tästä menee vielä enemmän aikaa ja sulla on se, että sä pystyt niin näkemään hänet, niin sä voit avata läppäri ja katsoa sen siinä. Niin. Se on oikeastaan hieno juttu. Kyllä, se on. Kyllä, ehdottomasti.
Olipas deepy shittiä tää loppu. Joo, mä mietin kyllä. Mä meinisin sanoa tuohon jotain, mutta mä mietin hetkäänkään, mä päätin, että mä en sanokaan, että se voi mennä väärillä raiteille. Mutta tota, joo, meillä on aika pitkä setti tässä alla, ollaan kyllä laittaa purkkiin. Tässä tuli aika paljon, tässä tuli, mä luulen, että tämä oli paras jakso, mitä me ollaan tehty podcasteja kyllä. Olukin, että mä reppäsin tuolle alla, niin ACDC-levelle kyllä vähän. Mutta, tota, kiitokset teille, ja kiitoksia, että kun tulitte messiin ja tota, me ollaan useasti, kato, Siri hyppäs. Siri lähti päälle, jumalauta, ei, no niin. Sä haluaisi ohjaa meitä kolmeen jonnekin. No, eikä tuon nauhoitetaan koko podcastin iTunesiin. Puhuttiin Anasta, niin alkoi Siri höpöttää itsekseen sen. No. Mutta hei, kiitokset molemmille ja nähdään ensi jakson parissa. Yes, kiitoksia kaikille ja oli mukava kuulla teitäkin. Kuullaan taas joskus. Kyllä.